Voi hypätä kattoon, jos jaksaa. Isä teki mitä lupasikin halleluja. Hän voitti kuoleman ja sai jälleen halleluja. Kun nimeltä synteriilleen laulan vain halleluja. Eikä kukaan tule pois minä ajaa. Halleluja! Niin silloin lauletaan, yhdessä lauletaan halleluja. Eikä kukaan tule pois meitä ajamaan, halleluja. Kun minä pääsen perille, mä laulan vain, halleluja. Eikä kukaan tule pois meitä ajamaan, halleluja. Isä teki mitä lupasikin, halleluja. Hän voitti kuoleman ja sairauden, halleluja. Kun minä pääsen perille, mä laulan vain, halleluja. Eikä kukaan tule pois meitä ajamaan, halleluja. Niin silloin lauletaan, yhdessä lauletaan, halleluja. Kun kukaan tule pois meitä ajamaan, halleluja. Kun minä pääsen perille, mä lauletaan, halleluja. Eikä kukaan tule pois meitä ajamaan. Mistä voisimme löytää paremman? Raamattu ja yksin Raamattu. Ainoa arvovaltainen. Kaiken muun määrittelijä. Tässä me seisomme. Emmekä muuta voi. Jumala auttaa meitä varmasti. Aamen. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Mä ajattelin sanoa jotakin kutsumuksista. Jumalalla on meille jokaiselle suunnitelma. Me vaellamme ennalta valmistetuissa teossa. Sanotaan Efesolaisten toinen luku 10. Ja Jumala suunnittelee, että kaikkea jokaisen uskovan pitää löytää sellainen oma paikkansa Jumalan teossa suunnitelmissa. Ja se on ihan asia, kun löytää. Mä puhun tämän ihan sen tähden, koska mä tykkään kovasti, kuinka Miika, veli, joka kohta tulee puhumaan, niin uskollisesti kuuli Jumalan kutsuun. Oliko se 15-vuotiaana, kun Herra kutsui sut saarnaan, 15-vuotiaana, kutsui hänet saarnaan. Niin Miika kuuli sen kutsun ja uskollisesti sitä seuraa. Jos me avataan korvamme ja kuuntelemme, niin varmasti myöskin te kuulemme kutsun, mikä on sitten meidän tehtävämme tässä Jumalan työssä. Ja Jumala itse valitsee sen. Käännäpä sieltä paikan päälle tämä Efesolaiskirjeen 4. luku ja 11. jae. Luetaan ihan muutama jae tässä Jeesuksen nimessä. Otapa mikrofoni Jesse. Ja voit säätä. Tässä punainen mikki. Punainen mikrofoni. Ja hän antoi muutamat apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi. Ja luet 12 jää. Tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Ja 13. Kunnes me kaikki pääsemme yhteyteen uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa, täyteen mieluuteen, Kristuksen täyteyden täyden iän määrään. Aamen. Se on kutsumusten tarkoitus on johtaa meidät siihen, että Jeesus Kristus hallitsee kaikkia yksinvaltiaana. Aamen. Eikä nämä arvotetut ihmiset niin, että ne olisi riippuvaisia kenestäkään muusta kuin Jeesuksesta. Se on päivää. Mutta Jumala antoi. Sanotaan kaikki. Hän antoi. Siis Jumala valitsee. Ja Jumala antaa. Ja jos herää huonetta rakennat, turhaa rakentaa, vaivaa näkevät. Joo. Ja Jeesus itse valitsee, mikä on meidän tehtävä. No, käydäpä sinne nyt sitten semmoinen teksti kuin Eliasta, ensimmäinen kuningasten kirja, 17. luku. Ja katsotaan, jää 8 ja 9. Herran sana tuli Eliasta. Joo, luetpas 8 ja 9, kun Joona on mennyt. Ja hänelle tuli tämä Herran sana.
nouse ja mene Sarpatiin, joka on Siidonin aluetta, ja asetu sinne. Katso, minä olen käskenyt leskivaimon elättää sinua siellä. Lahtava sana. Lahtava sana. Amen. Jumala sanoi Elialle, minä olen käskenyt leskivaimon elättää sinua. Amen. Ja se oli hänen, tämä leskivaimon tehtävä, oli se, mitä Jumala määräsi hänet tekemään, hoitaa Eliaa. Ja pesee hänet vaatteessa ja ruokkia ja antaa hänelle asunto. Se oli hänen tehtävä. Erittäin tärkeä tehtävä. Joo. Erittäin tärkeä tehtävä. Elian tehtävä oli mennä Ahabin eteen ja mennä ja vaatii koko Israelin parannuksen paikkaan. Joo. Ja tehtävät, niitä olisi saanut sokkia sekaisin. Joo. Niin kaikki tehtävät on hyvin tärkeitä. Niin pientä tehtävää ei ole, ettei se olisi tärkeää, kun Herra sen antaa. Amen. Oletko sinä löytänyt sen oman paikkasi, mikä Herra on suunnitellut sinulle? Amen. Joo. Hiljennytäpä tässä hetkeksi rukoilussa Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos Herra, että sinä olet seurakunnan pää ja sinä olet sotajohtajan johtaja. Sinä olet ruumiin, Kristin ruumiin pää. Ja Herra, me kiitämme siitä, että sinulla on suunnitelma jokaiselle. Herra, minkälaista työtä kukin tekee. Ja tässä suuressa koneistossa Jeesuksen ruumissa, niin siinä on monta osaa. Kaikki on erittäin tärkeitä. Ja mitä Herra antaa kutsumusta ja käskee, niin kiitos Jumala, että se on tärkeä. Herra, mä rukoilen, että jokaiselle tällä viikonloppuun selvii oma paikka. Amen. Kiitos Jumala. Ja niin, että kokee siinä oikein tyydytyksen. Se kuuluu minulle. Kiitos Jumala. Halleluja, kunnia Jumalan kanssa. Amen. Ja nostapa silmäsi ja katso tänne minun. Elian kutsumus oli mennä sitten kuningas Ahabin eteen ja Israelin kokoisen kansan eteen ja vaatii parannuksen. Nyt tuota, kun sä luet Elian kertomusta, niin sitten Jumala antoi hänelle käsky mennä Ahabin eteen. Ja ajattele, kuinka väkevä on kutsumus, kun on Herran johdatuksessa. Hän menee Ahabin eteen ja sanoo vain yhden ainoan lauseen. Sadetta ei tule tähän maahan muuta kuin minun sanani kautta ja lähtee pois. Se on nyt saanut. Nosta käsille, jos sanoit, että vain yksi lause. Lyhyt saarna. Erittäin tehokas. Koska Jumala oli siinä. Aamen. Koko maa oli sekaisin 3,5 vuotta sen jälkeen. Yksi ainoa lause aiheutti täydellisen sekasorvon. Ja Eli oli kaikkein eniten metsästetty ihminen, kaikki puhuvat Eliasta 3,5 vuotta. Niin se voi olla hyvin pieni asia, jota teemme, ja se voi aiheuttaa hyvin suuria asioita. Aamen. Kiitos Herralle. Niin älä pidä pienenä, halpana pienten rautojen päivänä. Ja Herra sinut kutsuu Jeesuksen nimessä. Ja sitten Jumala voi kutsua sellaisen, joka ei ollenkaan ole kyvykkäs ollenkaan kuin kohokkaa. Luet kertomuksia suurista Jumalan miehistä, niin se on sellaisia, jotka eivät ole puhetaitoisia olleet ollenkaan. Ne on ollut äänkytysvikoja ja vaikka minkälaisia. Jos saattaa kuvitella, että niistä voisi tulla saanut. Joo. Niin se ei olekaan ollut siitä, mitä me olet, vaan se, että jos Jumala valitsee, niin hän myöskin valtuuttaa ja hän varustaa. Ja hän antaa kaiken voimavaran, mitä tarvitaan siihen myöskin. Sitten. Amen. Ja sen tähden, jos Jumala sanoo käsky tehdä jotakin, niin hänen käskynsä tekee meidän tykemmäksi. Niin sanotaan englannin kielessä, sanotaan God's will is our enablement. Hän myöskin antaa meille voimat siihen. Ja muistatteko kertomuksen, kun Pietari ja nämä opetuslapset oli vedessä siellä ja Jeesus käveli veden päällä? Muistatteko? Okei, ja ne luivat, että se on aave ja huusivat. Ja sitten niin Pietari kysyi, että jos olet sinä, niin kutsu minun kohdassasi. Ja Jeesus sanoi, tule. Pietari hyppäsi sitten sen veden reunan yli ja käveli veden päälle. Ja todella käveli. Mä katsoin Jeesuksen käänsi silmänsä autoja, kun vaikuttaa. Mä olen joskus saarnannut siitä, että ne muut olivat epäuskoisia. Niillä oli uskon henkiä hypätä niin kuin Pietari. Mutta se ei pidä paikkaansa. Ei pidä. Sillä asiat ei toimi yltiöpäissä uskossa, eikä se toimi siinä, että yrittää toisen kutsumuksessa tehdä jotakin, eikä siinä, että yrittää tehdä toisen arvoituksessa jotakin.
Jumala elävästi valtuuttaa kutsuja arvottaa. Vain se voidaan tehdä. Mä laulan usein aamulla laulun. Only to be what you want me to be. Vain se voi olla tänäkin päivänä, mikä sinä valtuutat minut. Ei yhtään enempää, eikä saa olla vähempää. Aamen. Kiitos, olkoon Herra nimi. Ja Jumala sanoo Pietarille, että tule. Jos muut olisi yrittänyt hypätä ilman tätä tule-sanaa. Ups. Joo. Niin on ero yltiöpäisen uskon ja myöskin sitten Jumalan hengen valtuuttavan elävän uskon välillä. Ihme tapahtuu uskossa kuulemisen kautta. Me emme voi tökkiä uskolla Jumalaa tekemään mitään. Ja tökkiminen ei yhtään häntä valuteta. Ja se tapahtuu uskossa kuulemisen kautta, ilmoituksen kautta. Aamen. Vaikka kaikki lupaukset on laillisesti meidän, siitä huolimatta Jumala omassa suunnitelmassaan, miten ne toteutuvat. Jumala ei ole meidän työkaveri, hei, vaan me ollaan Jumalan työkavereita. Siinä on suuri ero. Joo, sanoppais, me olemme Jumalan työkavereita. Me ollaan hänen alaisinaan. Ja pistäpä sinne vielä Johanneksen 5. luku, jää 19 ja 20. Ja Jesse juttu. Johanneksen 5. luku, ja 19 ja 20. Me tiedetään, että Jeesus oli Jumala, joka otti ihmismuodon. Ja hänen suurin taistelunsa oli se, että hän ei käyttänyt omaa jumaluuttaan, vaan hän laittoi omaan jumaluutensa syrjään, eikä käyttänyt, kieltäytyi käyttämästä sitä. Se oli erittäin vaikea hänelle. Ja hän antautui vain siihen, mitä isä valtuutti, vain sen, mitä isä suunnitteli kuhunkin päivään. Ja ilmaisi vain isän itsessään. Aamen. Hän sanoikin, että isä tekee teot, joka asuu minussa. Niin hän ilmaisi isän, niin kuin meidän tulee ilmaista Jeesus. Aamen. Kiitos. Luepas tuosta. Ja niin Jeesus vastasi ja sanoi heille, totisesti, totisesti minä sanon teille, poika ei voi itsestänsä mitään tehdä, vaan ainoastaan sen, minkä hän näkee isän tekevän. Sillä, mitä isä tekee, sitä myös poika samoin tekee. Sillä isä rakastaa poikaa ja näyttää hänelle kaikki, mitä hän itse tekee. Ja hän on näyttävä hänelle suurempia tekoja kuin nämä, niin että te ihmettelette. Niin. Hän sanoi, että poika voi itsestään mitään tehdä. Hän kieltäytyi käyttämästä jumaluutta. Hän olisi voinut tehdä omalla jumaluuttensa voimalla. Mutta hän kieltäytyi siitä. Ja sen tähden hän oli paljon. Mä ajattelin, mikä tähän hän on yökaudet saattoi olla rukouksessa. Ja tuli mieleen, että se ei ole mahdollista, että hän olisi painistunut rukouksen isänsä kanssa saadakseen jotakin. Tai neuvoa isänsä rukouksessa, mitä tehdä, niin kuin me usein neuvomme. Joo. Jumala. Vaan aamulta herättää minun korvani kuulemaan opetuslapsen tapaan. Hän meni isän neuvotteluun. Ja hän latautui tällä isän kirkkaudella. Isä antaa hänelle selvät ilmoitukset, mitä tapahtuu ja tehdään seuraavana päivänä. Amen. Vain se, mikä isä näytti, sen hän teki. Ilmaisi sen. Joo. Kiitos, olkoon Herra. Joo. Ja niin on myöskin Jumalan lupaus, että hän on kaikki meidän, ne kuuluu laillisesti meidän, sen tähden meidän tulee olla Herran neuvottelussa ja Jumalan henki näyttää sitten meille, miten ne toteutuu ja millä tavalla, kun ne on kaikki meidän ja Jumala on taannut ne toteutuu. Esimerkiksi, jos vetten läpi kuulee, niin ei neuvota. Teki on meille annettu lupaus, eikö se olekin? Joo, okei, halleluja. Kaksi pikkupoikaa, kun kuulivat sen, niin ne oli tuolla merenrannalla ja huusivat, mutta ei se toiminut. Mutta kerrotaan lähdössä aina Eliotista, joka meni länteen evankeliin Intiaaneen, Amerikan Intiaaneen. Ja Mississippi jokin tunti, ja silloin valkoinen asutus oli Mississippi vain itäpuolella. Se tuli se joki ja se vanhanaikaisella vankkurilla meni kokko. Irokeisi intiaanit oli toisella puolella jokeen Tomahawkin kanssa ottaa sitä ja ottaa sen päällihän pois. Niin hän tulee siihen ja lukee profeetta Jesajan kirjaa. Ja tulee kohdalle, että jos vetten läpi kulkee, eivät ne upota. Ja jollakin tavalla hän sai sen uskossa kuulemisen kautta ilmoituksen, että nyt ajat vaan vankkurit suoraan tulivaan jokeen. Hän ajaa suoraan, kun vankkurit tulivaan jokeen. Ja vankkurit ei ole laiva, eikä vene.
Ja erokesin tiedät katsoa, kun se teo vahvoi yli. Ja kun hän tulee, niin tomahawkit on puroneet käsistä. Niin sanoo, että tämä on Jumala. Ja alkaa kuulla. Aamen. Herra, anna meille armoa oppia antautumaan sun elämän hallintaan. Anna meille armoa oppia antautumaan sun elämään johtoon. Anna meille armoa. Ja se ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin ottaa tarpeellinen aika Herran neuvotteluun. Ja lopettaa hedelmätön painiskelu, ikään kuin Jumala olisi halunnut. Amen. Ja Jumala lopetti kauan sitten jo sen, että mä en neuvo Jumalaa. Teikään niin kuin sillä yhdelle pikkutytölle tuolla Savossa. Äiti kysyi häneltä, että miksi sä oot Jumalalle niin pihan? Se pikkutyttö sanoi totuuden. Hän sanoi, kun Jumala ei totellut minua. Minä rukouksessa hänelle käski. Hän käski. Ei totellut minua. Niin, oikein kutsun siinä mielessä, että otetaan rehellisesti aikaa enemmän herätasneuvostelua. Se aukeaa, kun Jumala hoitaa ja näyttää, millä tavalla hän tekee. Ja myöskin sitten meidän omaisten pelastukset. Meidän tulee rukoilla lupausten perusteella. Ne oikeudellisesti kuuluu meille, mutta sitten Jumala ilmoitus tulee siitä, millä tavalla tässä toimitaan. Kiitos Herralle. Kuinka monet teistä koette, että olisi aika pyhittyä Herralle, erottautua Herralle sellaisella tavalla radikaalisesti. Jumala haluaa meitä olla erotettuna itseään varten ja ottaa oikein aikaa hänen neuvotteluunsa. Joo, kiitos Herralle. Halleluja. No niin, nosta kätesi ja sano, Jumala on erottanut minut itseään varten. Jumala on erottanut itseään varten. Vain itseään varten. Olen kihlattu yhdelle ainoalle. Erotettu maailmasta. Ja maailman henkisyydestä. Maailman ja maailman ruhtinaan alaisuudesta. Ja vihan teoista. Ja ihmishallinnasta. Itseä varten Jumala erottanut. Hänen hallintaansa. Jeesus on Herra. Paholainen käpälä kirki. Halleluja. Yhden asian ihmiset menee läpi. Aamen. Kiitos kunnia Herralle. No niin. Miikka veli, tulepas tähän seisomaan. Laitetaan se sun päälle. Okei. Amen. Jeesus elää. Ja on hieno olla täällä. Mä valitan sitä, että mä en voinut aamulla olla paikan päällä. Mutta varmasti siinäkin on Jumalan tarkoitus ja johdatus, että mä nyt olen paikan päällä. Ja tiedätkö mitä? Jumala tahtoo ilmestyä sinulle. Ja hän tahtoo koskettaa sinua ja hän tahtoo tehdä sinusta yhden asian ihmisen. Halleluja. Yhden asian miehen, yhden asian naisen. Halleluja. Niin kuin monet ihmiset joskus sanoo väärällä tavalla sen, että sinä ja sinä päivänä Jeesus löysi, tai minä löysin Jeesuksen. Sinä ja sinä päivänä minä lähestyin Jeesusta. Mutta todellisuus on se, että Jeesus aina löytää meidät. Todellisuus on se, että Jeesus aina etsii meitä. Halleluja. Ja minäkin olen todistus siitä, että hän löysi minut. Halleluja. Kun minä vielä olin eksyksissä, kun minä vielä olin synnin siteissä, silloin hän löysi minut ja pelasti minut. Halleluja. Halleluja, koska hän on ihmeellinen Jumala. Halleluja, ja tiedätkö mitä? Hän on tänään täällä etsimässä sinua. Halleluja. Halleluja, mutta saako hän löytää sinut? Saako hän käyttää sinua astiana? Niin se riippuu siitä, antautko sinä hänelle. Halleluja. Tiedätkö mitä? Uskon elämä on tosi yksinkertaista. On kyse elävästä suhteesta Jeesuksen kanssa ja vaan yksinkertaisesti antautumisesta. Yksinkertaisesti siitä, että sinä ja minä,
me suostutaan olemaan astioita. Ja silloin kun me suostutaan olemaan astioita, niin virtaa tulee kaiken aikaa. Hallelujaa! Virtaa tulee kaiken aikaa, tiedätkö, ja Jumala tahtoo käyttää. Mä tiedän sen, voi omasta kokemuksesta sanoa, että kun Jumala käyttää, niin tiedätkö, se on aivan valtavaa. Valtavaa olla Jeesuksen opetuslapsi. Valtavaa kulkea hänen jalanjälkissään. Valtavaa viettää aikaa Jumalan pyhyydessä. Ja tiedätkö mitä? Jo nuorena, se sellaisena murrosikäisenä, sain löytää Jeesuksen. Se on valtava asia. Tiedätkö mitä? Käyttää elämänsä parhaat vuodet palvelleni Jeesusta. Halleluja! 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 Nytkin lauantaina monet varmaan viettää iltaansa pupeissa ja baareissa ja jossain muualla. Ja mä todella säälin niitä, koska suuri osa heistä on myöskin minun lainausmerkeissä kavereitani. Niin mä säälin sitä. Mutta minulla ei ole onneksi, kiitos Jumalalle, mitään halua enää tehdä tai elää niin. Kiitos Jumalalle. Hän vapautti minut siitä kaikesta. Eikä mulla ole mitään intohimoa enää syntielämää. Kiitos Jumalalle siitä. Amen. Kiitos Jumalalle siitä. Mä menen nopeasti sanaan, koska mulla on hyvin mielenkiintoinen sanoma tälle illalle. Ja ota vastaan tämä. Ota vastaan tämä, koska Jumala on puhunut mulle viimeisen puolen vuoden aikana asioista, joita paholainen tavallaan yrittää viedä tai ryöstää lopun ajan seurakunnasta. Ja yksi sellainen hyvin tärkeä, oleellinen asia on ylistys. Ja ylistystä paholainen yrittää riestää sillä tavalla, että ylistys muuttaa ihan tosiasiassa sen merkityksen, mitä se todella on. Ja siitä tehdään koneellista, mekaanista tai jotain semmoinen esitys. Ja ihmiset unohtaa sen, että ylistys oikeastaan ei ole mikään esitys. Ei ole mikään hieno laulu tai ei ole mikään tunnin kestävä konsertti tai ei ole mikään bändi, vaan ylistys on elämän tapa. Ja ylistys ei ole mikään hengellinen kutsumus, vaan Jumala on kutsunut jokaisen meistä ylistäjäksi. Ja ylistyksessä ei ole kyse siitä, mitä me teemme hänelle, vaan ylistyksessä on kyse siitä, kuinka suuri hän todellisuudessa on. Ja tiedätkö, ylistys on väkevä ase. Se on todella väkevä ase, kun sä ymmärrät sen. Ja sen takia paholainen kaikin tavoin yrittää riistää ylistystä. Meidän henkilökohtaisesta elämästä, mutta myöskin seurakunnan elämästä. Ja sen takia mä koen, että Jumala tahtoo tuoda meidän seurakuntana uskovina takaisin siihen alkulähteelle ymmärtämään sen, kuinka suuri ja ihmeellinen meidän Jumala on. Ja myös ymmärtämään sen, mikä merkitys ylistyksellä on. Otetaan vanhasta testamentista yksi pari jaetta. Toinen Samuelin kirja, 6. luku. Jakeesta 13 eteenpäin. Toinen Samuelin kirja, 6. luku, jakeesta 13 eteenpäin. Tässä kuvataan sitä, kun Daavid tuo Herran arkin takaisin. Ja siinä sanotaan näin. Kun Herran arkin kantajat olivat astuneet 6 askelta, uhrasi hän härän ja juotto vasikan. Ja Daavid hyppi kaikin voimin Herran edessä. Ja Daavid oli puettu pellava kasukkaan,
Niin Daavid ja koko Israelin heimo toivat Herran arkin riemun raikuessa ja pasunan pauhatessa. Kun Herran arkki tuli Daavidin kaupunkiin, katseli Miikkaa Saulin tytän ikkunasta. Ja nähdessään kuningas Daavidin karkeloivan ja hyppivän Herran edessä, halveksi hän häntä sydämessänsä. Ja kun he olivat tuoneet Herran arkin ja asettaneet sen paikalleen majaa, jonka Daavid oli sille pystyttänyt, uhrasi Daavid polttouhreja ja yhteysuhreja Herran edessä. Ja kun Daavid oli uhrannut polttouhrin ja yhteysuhrin, siunasi hän kansan Herran Sebaotin nimeen. Ja hän jakoi koko kansalle, kaikille Israelin joukolle, sekä miehille että naisille, kullekin kakun kappaleen lihaa ja rypäne kakun. Sitten kaikki kansa lähti kukin kotiinsa. Mutta kun Daavid palasi takaisin tervehtimään perhettänsä, meni Miikal, Saulin tytär, ulos Daavidia vastaan ja sanoi, kuinka arvokkaana onkaan Israelin kuningas nyt esiintynyt, kun on tänä päivänä paljastanut itsensä palvelijansa ja palvelijattarien silmien edessä, niin kuin kevytmielinen ihminen paljastautuu. Niin Daavid sanoi Miikaelille, Herran edessä, joka on valinnut minut, sinun isäsi ja koko hänen sukunsa, ja asettanut minut Herran kansan Israelin ruhtinaaksi, Herran edessä minä karkeloin, ja tähänkin minä pidän itseni liian vähäisenä, ja olen omissa silmissäni halpa. Mutta ne palvelijattaret, joista sinä puhuit, tulevat minua kunnioittamaan. Ja Miikal Saulin tytär ei saanut vasta kuolinpäivänsä asti. Aika tavallaan surullinen tarina. Daavidin vaimosta, joka katseli sitä, kun hänen aviomiehensä Daavid toi liiton arkkia Jerusalemiin. Ja Daavid joutui Pyhän Hengen vaikutuksen alaiseksi ja oli astia ja ylisti Herraa välittämättä siitä, mitä ympärillä olevat saattavat sanoa hänelle tai ajatella hänestä. Hän teki sen Jumalalle. Ja kun Daavidin vaimo katseli tätä, niin hän ajatteli, että voi, että Daavid on jollakin tavalla kadottanut järkensä. Tai hän jollakin tavalla hän ei esiinny tarpeeksi arvokkaasti, tai hän ei jollakin tavalla esiinny asemansa mukaisesti. Ja hän ajatteli, että kun tuo Daavid nyt sitten lakkaa ylistämästä Jumalaa, niin minäpä menen ja sanon Daavidille, että tuollainen käytös ei ole ihan sopeliasta, että kuinka sinä Israelin kuningas käyttäyt tällä tavalla. Mutta Miikal ei ymmärtänyt sitä, että tiedätkö, kun Jumala laittaa sinut ylistämään, niin sinä ylistät häntä välittämättä siitä ja riippumatta siitä, miltä se näyttää. Ja kun Jumala laittaa sinut ylistämään ja palvomaan häntä, niin ainut asia, millä on väliä, on se, että mistä sydämestä se on tullut ja onko se hänelle kiitokseksi. Ja niin kuin me nähdään näistä Raamatun jakeista, Daavid halusi kunnioittaa Jumalaa. Daavid halusi tuoda Jumalalle kiitoksen ja hän sanoi, että Jumalan edessä hän pitää itseään vähäpätöisenä, hän pitää itseään pienenä, mutta silti hän ylistää, koska hän tietää, että hän palvelee suurempaa Jumalaa kuin hän itse on. Hallelujaa! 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 Ja tiedätkö mitä? Daavidilla oli syytä tanssia. Daavidilla oli syytä ylistää. Hallelujaa! Eikä Jumala vienyt pois tuota Daavidin ylistystä. Hallelujaa! Ja tiedätkö mitä? Tämä kritisointi koitui Miikaelille tuomioksi. Koko loppuikänä hän ei saanut lasta. Tiedätkö mitä? Jos joku on Jumalan hengen alaisuudessa, älä kritisoi. Se voi koitua sinulle tuomioksi. Nykyaikana on uskovien piireissä, varsinkin Suomessa, hirvittävän paljon
kritisoimista. Hirvittävän paljon uskonnollista jäykkyyttä. Ja se meidän käsitys ylistämisestä on se, että me tuskin uskallamme seistä ja me laulamme kädet puuskassa ja katsomme alas. Ja meidän käsitys ylistämisestä on hyvin, hyvin niin kuin ehkä uskonnollisen kulttuurin siivittämä. Ja sen takia, jos joku joutuu tai tulee vapaaksi hengestä ja oikeasti alkaa ylistämään Jumalaa niin, ja tanssimaan Jumalan edessä, niin se saa muut katsomaan sitä kaveria vähän niin kuin, että mitä tuokin tuossa esittää, että istuisin nyt vaan hiljaa paikallaan. Rauhoittuisin nyt vähän, että ei tuollainen ole soveliasta. Mutta tiedätkö mitä? Mä olen huomannut sen, että minä voin ylistää Jumalaa. Juuri sillä tavalla, millä minä voin ylistää Jumalaa. Siksi, koska kukaan toinen ei voi ylistää Jumalaa sillä tavalla, millä minä ylistän Jumalaa. Tiedätkö miksi? Kukaan toinen ei ole pelastunut niistä asioista, mistä minä olen pelastanut. Kukaan toinen ei ole pelastunut niistä asioista, mistä minä olen pelastunut. Kukaan toinen ei ole päässyt vapaaksi niistä kahleista, mistä minä olen päässyt vapaaksi. Kukaan toinen ei ole kokenut sitä voitelua, mitä minä koen. Ja minulla on aihetta ylistää Jumalaa. Minulla on aihetta ylistää Jumalaa. Ja tiedätkö mitä, jos sinä olet hänen palvelijansa, niin silloin sinullakin on. Halleluja! Ja jos sinä et tykkää ylistyksestä, niin älä tule taivaaseen. Koska taivaassa ylistetään Jumalaa varmasti. Aamen! Ihan todella, jos sinä et tykkää ylistyksestä, niin se on. Ja tiedätkö mitä? Ylistyksen pitäisi olla vapaata. Silloin kun me tullaan hänen eteensä, niin se pitäisi olla vapaata. Niin että me voidaan vuodattaa sydäntämme hänen eteensä. Ja kyllä on totta, että meillä on erilaisia ihmisiä ja kaikki meistä ylistää Jumalaa eri tavalla. Ja olkoon niin, mutta ei arvostella toisia. Ei arvostella toisia. Ja tiedätkö mitä? Toinen asia, mikä on ongelma, on tämä negatiivisuus, jota saatana yrittää kylvää seurakuntiin. Negatiivinen ajattelu, että ei tästä mitään tule. Ja me varmasti epäonnistutaan. Ja me varmasti koetaan tappioja. Me olemme vaan tällaisia kurjia syntisiä. Ja me olemme vaan tällaisia matomatkamiesmaania. Me lauletaan tällaisia murnutuslauluja, niin kuin Rauni sanoi, että murnutuslauluja, että voi Jumala, jos sä nyt katsoisit minun puoleeni, ja voi Jumala, jos sä nyt kääntäisit mulle kasvus, ja voi Jumala, kun minä olen niin pieni ja niin onneton ja niin huono ihminen. Ja me puhutaan toisille ihmisille meidän ongelmistamme ja me sanotaan, että meidän elämä menee niin hyvin, että olenhan minä uskossa, mutta minulla on tämä ja tämä ja tämä ja tämä ja tämä ongelma ja nämä 10 sairautta ja nuo 20 taistelua ja eihän tästä mitään tule. Olenhan minä uskossa, mutta eihän tästä mitään tule, että varmasti epäonnistun. Ja jos mä taivaaseen pääsen, niin mä pääsen sinne oikein hivuttamalla vaan itseäni. Ja sitten kun me pyydetään Jumalan siunausta, niin me pyydetään, että voi Jumala, kun sä antaisit mulle sellaisen armon murusen. Tai ei ehkä murustakaan, vaan sellaisen puolikkaan murusen. Sellaisen, että minä olen tällainen armon kerjäläinen, minä kerjään Jumalalta armoa.
Mutta tiedätkö mitä? Nämä kaikki negatiiviset ajat, asenteet Jumalasta ja meidän omasta uskonelämästämme, niin ne vaikuttaa siihen, millä tavalla me toimitaan käytännössä. Ihan todella. Ja ne vaikuttaa myöskin siihen, että yksikään ihminen meidän ympäriltämme ei tahdo tulla tuntemaan sitä negatiivista Jumalaa, jota sinä palvelet. Jos se todistus, minkä sä annat sun ympärillä tuosta, on se, että kaikki on paha, maailma on paha, sinun elämäsi on paha ja tuo naapurin elämä vielä kauhean, niin se ei anna hyvää todistusta Jumalasta. Ihan todella. Okei, mutta kun, jos me saatais, kun me ei ymmärretä sitä, että Jumala on niin suuri. Ja hän on paljon suurempi kuin meidän ongelmamme. Ja tiedätkö mitä? Hänellä on ratkaisu meidän kaikkien ongelmiin. Ihan jokaisen ongelmaan. Ja tiedätkö mitä? Ei hän tahdo, että me kylvetään negatiivisia asioita. Vaan hän tahtoo, että me otetaan uskon asenne. Kyllä voi olla totta, että meillä on taistella. Ja kyllä meillä voi olla sairautta. Ja kyllä meillä voi olla vastoinkäymisiä. Ja niin Raamattu sanookin, että monen taistelujen kautta me joudutaan läpi käymään. Mutta taistelujen kautta käydään aina voittoon. Halleluja! Taistelujen kautta käydään aina voittoon. Ja Jeesus kuljettaa sinua voittosaatossa. Halleluja! Ja Raamatussa sanotaan, että suurempi on hän, joka on sinun sisälläsi, kuin kaikki ne asiat, mitkä on sinua vastaan. Halleluja! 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 Seuraavan kerran, kun puhut naapureille sinun ongelmistasi, niin mainitse myös nämä asiat. Ihan todella, mainitse myös nämä asiat. Ja tiedätkö mitä? Kun me päästään käsiksi siihen, kuinka suuri Jumala on, ja siihen positiivisuuteen, että hän voi ja hän tahtoo käyttää meitä, niin tiedätkö mitä? Ylistyksestä myöskin tulee silloin meidän elämämme ase. Ja se ei ole sellainen asia, joita meidän tavallaan pitäisi pumpata itsestämme tai että minä pakotan Jumalaa ylistämään. Tai minä pakotan, anteeksi, itseni ylistämään. Minä ei sinun tarvitse pakottaa itseäsi ylistämään. Sinä ylistät Jumalaa automaattisesti. Halleluja, sinä ylistät Jumalaa automaattisesti, koska hän on suuri. Sinä ylistät Jumalaa automaattisesti, koska hän tekee ihmeitä ilman määrää. Sinä ylistät Jumalaa automaattisesti, koska sä tiedät, että vaikka sä et näe tulevaisuutta ja vaikka sä näet fyysisillä silmillä, että ongelmia on vain, niin silti sä tiedät sen, että hän valmistelee sinulle voittoa. Halleluja! Suuret ongelmat peinaavat suurta voittoa. Halleluja! Minullakin on niin paljon ongelmia, että mä voisin tämänkin puolituntisen puhua niistä ihan kokonaan. Ja se lähtisi todella masentuneena pois. Todella masentuneena pois. Mutta tiedätkö mitä? Minä pidän nämä maalliset silmäni kiinni. En uskalla katsoa. En todellakaan uskalla katsoa. Mutta hengen silmäni ovat Jeesuksessa. Ja minä julistan itselleni voittoa. Halleluja! Minä kieltäydyn puhumasta niistä vastoinkäymisistä, mitä minun elämässäni on. Ja puhun niistä mahdollisuuksista, mitä Jeesuksessa on. Halleluja! Halleluja! Ja tiedätkö mitä? On aika ylistää Jumalaa, koska hän on suurempi kuin me olemme. Halleluja! Hän on suurempi kuin me olemme. Halleluja! Hän on suurempi kuin me olemme. Ja tiedätkö mitä? Mä sanon tähän lopuksi vielä, ennen kuin päästään Raumon vauhtiin, niin sellaisen asian. Et yksi asia vielä Jumalan läsnäolossa ja ylistyksessä on se, että kun sä olet positiivinen ja sä ylistät häntä, ylistys on sun elämän asenteesi, niin tiedätkö mitä, saatana ei voi murtaa sua. Niin kauan kun sulla on negatiivisuutta sun elämässä, saatana on aina aukko sisällä. Saatana uskottelee sulle, sä et ikinä pääse läpi.
Saatana uskottelee sulle, nämä ongelmat pysyy sun elämässäsi ikuisesti. Ja tiedätkö mitä, saatanalla on aina portti, jos sä pysyt negatiivisena. Mutta kun sä suljet siltä portin ja päätät sydämessäsi, että ei, minä pysyn positiivisena, minä julistan Jeesuksen mahdollisuuksia minun elämääni, niin tiedätkö mitä, vaikka saatana yrittäisi kuinka tavalla tuhota negatiivisuudella sinun elämäsi, niin se ei pääse sisälle, koska Jeesus on suurempi. Halleluja! Jeesus on suurempi. Halleluja! Halleluja, halleluja, halleluja! Ja keskellä suurinta kriisiä sä voit tanssia, koska sä tiedät, että voitto tulee varmasti. Halleluja! Halleluja, halleluja, halleluja! Ja tiedätkö, mikä on ihaninta Jumalassa? Jumalassa on ihaninta se. Jumala yhden kerran pysäytti mut. Kun hän kertoi mulle siitä, että kun mä ylistän ja rukoilen, tai varsinkin kun mä rukoilen, niin mä tulen hänen eteensä usein evankelistana. No hyvä on, mä olen sitä. Tai mä tuon hänen eteensä töitä. Mä ajattelen, että Jumalan täytyy vastata mun rukouksiini, koska mä olen tehnyt tätä ja tuota ja tuon kolmannen ja neljännenkin asian. Ja mä aina kerron Jumalalle aluksi varmistaakseni häntä, että kuinka hyvä kristitty minä olen. Ihan todella, kuinka hyvä kristitty minä olen ja kuinka villava lammas ja ihan karismaattinen ja kansainvälinen ja kyllä kaikki tuntee mun nimeni tässä maassa ihan varmasti. Ainakin suurin osa, niin tällä tavalla mä joskus tulen Jumalan eteen. Ja aika useinkin tulee, ikävä kyllä. Ja mä ajattelen, että Jumala tarvitsee vastata mulle sen takia, mitä mä teen. Tai mitä mä olen suorittanut. Kerran Jumala pysäytti mut ja sanoi, että Miika, kuule, ei mun tarvitse vastata sulle sen takia, mitä sä teet. Että hän voisi jättää vastaamatta sulle. Ja hän voisi olla kuuntelematta sun rukouksessa. Ja mä jäin miettimään sitä ja mä vähän loukkaannutkin. Mä ajattelin, että onko tää turhaa Jumala, että mä näin ja tämän asian olen tehnyt. Eikö ne ole hyviä asioita? Ja Jumala sanoi, että on kyllä. Mutta en mä tee niitä asioita saadakseni häneltä lisärankkaa. Tiedätkö mitä? Jos mä julistan sanaa, en mä tee sitä sen takia, että Jumala rakastaisi minua enemmän. Hän rakastaa minua jo äärettömän paljon. Kun mä rukoilen, en mä tee sitä, että Jumala rakastaisi minua enemmän. Hän rakastaa minua jo. Kun mä ylistän, mä en tee sitä, että Jumala rakastaisi minua enemmän. Hän rakastaa minua jo. Mä teen sen takia, koska hän on niin suuri. Halleluja! Ja tiedätkö mitä? Kun sä pääset Jumalan läsnäoloon, niin sä heität, mä joudun heittämään evankelistan naamarin nurkkaan ja kansainvälisyyden ja kaikki naamarit nurkkaan, kaikki tekosyyt nurkkaan. Ja mä joudun sanomaan niin kuin Daavid sanoi, minä koen olevani pieni suuren Jumalan edessä. Halleluja! Jotta sä voit ylistää Jumalaa, tiedätkö? Sinun tarvitsee tulla pieneksi myöskin omasta mielestäsi, jotta hän voi käyttää sinua. Halleluja, jotta hän voi käyttää sinua. Ja tiedätkö, siinä se juttu just onkin, että näin pieni ja syntinen, mahdoton tapaus niin kuin minä, saan olla Jumalan käytössä ja Jumala tekee ihmeitä. Tekee kaiken aikaa, kaikesta kunnia Jumalalle, tiedätkö? Kaikesta kunnia Jumalalle. Ja ainoastaan Jumalalle. Ja tiedätkö mitä? Minulla on aihetta ylistää Jeesusta. Ja sinulla on myös. Joten vaihdetaan kanavaa. Ja siirrytään murnutuskanavalta vastaanottokanavalle ihan todella. Ja tiedätkö, siellä on siunattu olla. Amen.
Halleluja, siellä on siunattu olla. Halleluja, halleluja, halleluja. Ollaan vielä hetki rukouksessa, koska mä koen, että Jeesus tekee nyt jotain. Hän murtaa jotain sun elämässäsi. Jotain on murtumassa. Ja tiedätkö mitä? Sä voit olla käymässä vastoinkäymisten kautta. Ja susta voi tuntua siltä, että susta itsestäsi ei ole mihinkään. Mutta tiedätkö mitä? Mulla on hyviä uutisia. Vaikka susta ei olisi, niin Jeesuksesta on. Halleluja! Ja Jeesus ei tunne mahdottomia tilanteita eikä tapauksia. Jeesus tahtoo käyttää sinua. Halleluja! Ja missä tilanteessa sä oletkin, niin luota, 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 luota. Voitto tulee varmasti. Halleluja! Sinulla on suuri Jumala. Hän tietää sen, miksi sinä olet siinä tilanteessa. Hän tietää sen, miksi sinä et ymmärrä. Hän tietää sen, miksi sinä joudut taistelemaan. Hän tietää kaiken paremmin kuin sinä. Ylistä häntä, sillä sinulla on aihetta ylistää häntä. Halleluja! Suurimmankin ahdistuksen ja tuskan keskellä sinulla on aihetta ylistää häntä. Halleluja! Me kiitetään sinua, Jeesus, kaikesta siitä, mitä sinä olet. Ja me kiitetään siitä, että sinulla on mahdollisuus koskettaa, mahdollisuus uudistaa, mahdollisuus, Herra Jeesus, puhdistaa. Täysin, Herra Jeesus, kosketa meitä, Jeesus, sillä tavalla, että koko meidän elämämme saa olla vaan kiitos, uhria, halleluja sinulle. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan toimia Daavidin tavoin ihmisistä välittämättä, uskonnollisten puheita kuuntelematta. Herra Jeesus, me saadaan antaa ylistys sinulle. Halleluja! Halleluja! Älä anna minkään riistää ylistystä seurakunnaltasi, Jeesus, koska se on ase. Se on voitokas ase, hallelujaa, ja paholainen ei pääse läpi, hallelujaa, hallelujaa. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä teet. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä teet, hallelujaa, hallelujaa, hallelujaa. Ylistä häntä, hallelujaa, tilanteesta huolimatta ylistä häntä, hallelujaa. Kiitos Jeesus siitä, mitä sinä teet, hallelujaa. Kiitos Jeesus siitä, mitä sinä teet, hallelujaa. Mä koen hengessäni, täällä on ihmistilanteita, ihmiselämiä, te olette olleet ikään kuin umpikujassa. Mutta tiedätkö mitä? Jumala antaa sanoman, ylistä häntä tänä iltana ja siihen sun umpikujasi tulee ratkaisu. Älä ylistä häntä ratkaisun takia, vaan ylistä häntä sen takia, että hän on suuri Jumala. Halleluja! Hän on ylistettävä Jumala. Halleluja! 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 Hän on paljon voimallisempi kuin me olemme. Halleluja! Hän pystyy tekemään ihan mitä vaan. Halleluja! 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 Ja mä näen niin kuin, että monet teistä, te kuuntelette niin kuin ihmisten puheita ja ihmisten mielipiteitä. Ja nämä ihmisten mielipiteet on niin kuin laittanut teidät menemään silleen käperryksiin. Ja te aina kun te elätte ja ylistättekin, niin te aina ajattelette, että mitä ympärillä olevat ajattelee. Ja mitä toiset ihmiset puhuu ja sanoo. Tiedätkö mitä? Jumala tahtoo vapauttaa sut siitä. Halleluja! Hän tahtoo vapauttaa sut siitä. Ja hän haluaa pukea sinut sellaiseen ylistykseen viittaan, että sä viivyt vaan siellä, etkä sä yhtään välitä siitä, mitä ihmiset ajattelee. Halleluja! Halleluja, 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 halleluja. Sä vaan pysyt ylistyksessä, halleluja. Sä vaan pysyt ylistyksessä, halleluja. Ja sä vaan tanssit, halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, suurimpienkin katastrofien ympäröimänä sä vaan tanssit, koska sä tiedät, että sulla on Jumala, joka on voimakas. Halleluja, sulla on Jumala, joka on voimakas. Halleluja, halleluja. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä teet. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä teet. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä teet. Mä vielä lopuksi kerron tämän. Mä muistan sen, miten Jumala opetti mua ylistämään. Mä viime kerralla pääsin tai jo kertomaan. Mä koen, että kerron sen vielä. Yhdessä tilaisuudessa.
mä olin ja istuin yläpenkillä siellä. Ja mä kuuntelin, kun ylistysryhmä alkoi soittamaan. Ja mä olin mielessäni tehnyt sen päätöksen. Tässä tilaisuudessa en varmasti ylistä. Ja mä painoin, istuin siinä ja painoin jalkani kovasti penkkiin. Mutta mä koin, kun Pyhä Henki toi niin kuin vapinaa mun vasemmalle jalalle. Ja kun mä koin sen vapinan, niin mä painoin jalkaani kovempaa lattia vasten ja sanoin, että ei. Että kyllä sä ymmärrät, että mä en voi tässä tilanteessa ylistää, eikä mulla ole mitään halua tehdä sitä. Mä haluan vaan istua, olla paikallani. No, sitten hetken aikaa, niin toinen jalka alkoi tekee samaa. Mä painoin sen lujasti ja sanoin, että varmasti en liikku. Ja tiedätkö mitä, ei mennyt 10 minuuttia siitä, niin mä olen jo liikkeellä. Ja ihan tosi. Ja mä melkein lensin ne sieltä ylhäältä alas asti. Ja tiedätkö mitä, sinä iltana mä tanssin enemmän kuin kukaan. Ja tämä kuvattiin videolle, mutta onneksi mä en ole nähnyt. Mutta se, että ainut asia, mitä mä ymmärsin, oli se, siinä ylistyksessä, tiedätkö, mä en ymmärtänyt pelosta mitään. Ainut asia, mitä mä ymmärsin, oli se, että Pyhä Henki koskettaa. Ja tiedätkö, se on se pääasia, että Jumala koskettaa minua. Annetaan hänen koskettaa. Aamen. Olkaa silloin. Raamatussa Jeesus sanoo, Raamatussa anokaa, niin teille annetaan. Sillä kaikki muut saavat, paitsi Raamuherppi. Jeesus sanoo, sillä jokainen anova saa. Ja laitapa sinne Matteuksen 4:4, jos sä saat sen siellä screen. Matteuksen 4:4. Katsotaan, mitä siellä lukee. Mutta hän vastasi ja sanoi, kirjoitettu on, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Aamen, aamen. Kiitetty olkoon Herran nimi. Rukoillaan hetken tässä Jeesuksen nimessä. Herra, me kiitämme, että sanat, jotka sinä puhut ja olet puhunut, ne on henki ja ne on elämä. Ja me kiitämme, Herra, että kun sinä käsket, hän käski ja se tapahtui. Hän sanoi ja se oli tehty. Herra, me kiitämme, että se, mitä sinä puhut ja se, mitä sinä olet, sinä on elämä. Sinä olet elämän ruhtinas. Sinusta vuotaa elämä. Sä oot tullut myös yltäkylmäisesti elämään. Ja runsaasti. Sä oot pihi, Herra, me kiinnittää. Sä olet jokaisen täällä olemaan. Herra, me turvataan kaikki omalla tavalla hädissämme sinua. Herra, ja kiitämme, että olemme tulleet lähteelle. Herra, kiitos, olemme tulleet kanavalle. Jeesus Kristus on ainoa tie. Jumalan luo, Herra, me kiitämme. Kunnia, laske taivaan suosi. Halleluja. Halleluja. Kuinka monet teistä turvaa Jeesukseen, tarvitset Jumalan apua? Nosta kätesi ja sano, Jeesus auta mua. Jeesus auta mua. Mä todellakaan en pärjää yksin. Tuu mun avukseni. Näytä kuinka väkevä sä oot. Astu sisälle. Valoita kokonaan. Hallitse kaikki elämän alueet. Mun oma persoonaelämä. Kaikki ihmissuhteet. Kaikki mitä minä olen ja mulla on. Ja koko ympäristö. Herra, me tarvitsemme vain sinua. Enemmän sinua. Vieläkin enemmän sinua. Oi kunnia Jumala, siunaa meitä. Herra, tämä on Jumalan kohtaamisen ilta. Jeesuksen nimessä, aamen. Halleluja. Kunnia Jumalan tarvitsemme. Onko täällä ketään sellaista, joka nyt et ole ihan tyytyväinen itsellesi? Et haluaisit muutosta. Okei. Minä vielä kättä ylhäällä ja sanoitkin Herra, auta minua. Mä en ole tyytyväinen itse. Herra, muuta minut. Kohtaa minut niin, että muuta. Aivan kokonaan. Sinun kaltaisuutesi. Jeesuksen nimessä ja veressä.
hyvästi Aadamin päivät. Ja pahoin. Amen. Kiitos olkoon Herra. Halleluja. Tuossa sanassa, kun Jeesus sanoi, kirjoitettu on, että ihminen ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Herran suusta tulee, niin mitä se oikein tapahtuu, kun me syödään ruokaa, kun me syödään leipää, niin me saadaan tuota niin sisällä, niin me saadaan sellaisia ravinteita, joita me tarvitaan. Ja te tiedätte ne ravinnelistat, ravintolistat, mitä on. Ja jos me ei syödä ja ei saada ravintoa, me joudutaan aliravitsemustila. Ja silloin me ollaan heikoilla. Joo. Niin tuota, Jumalan sanassa on elämä, se on henki ja elämä. Ja sitten tämä elämän voima, se avautuu usein siitä, että Jeesus sanoi jokaista sanasta, joka Herran suusta lähtee. Ja tulee sitä, siinä sanassa puhuttu voima, ja Jumalan toiminta alkaa ilmetä. Kun Herra puhui mulle tuo, ja erikoisesti tuli jokaista sanasta. Herra sanoi, tarkkaa jokaista sanaa lauseessa, sillä lauseen merkitys muodostuu kustakin sanasta. Ei se ole yhden tekevää, mitä kääntää ja heittelee sinne. Jos hän heittelee omia sanoja, niin ei ole mitään merkitystä. Vain se, mitä Jumala todella on sanonut, silloin merkitystä. Aamen. Ja monta kertaa me luetaan, niin kuin George Müller sanoi, se suuri rukoilija. Lue Raamattua, niin kuin vesi menee putkesta läpi. Vaan tarkkaa sitä, mitä siinä todella sanotaan. Aamen. Ja kun Herra puhui täältä tuo minulle, niin silloin sen jälkeen alkoi mielenkiintoisesti Raamatusta tuli voima ja ruoka aivan uudella tavalla minulle. Esimerkiksi, otapa sieltä roomalaisten 8.37. Mutta näissä kaikissa me saamme jalon voiton hänen kauttansa, joka on meitä rakastanut. Aamen. Mä luin sitten sen jälkeen, kun Herra tämä osoitti mulle, mä luin Raamattua ja tulin tuohon 8.37. ja kato mun Raamatussa, se on vihreällä erikoisesti olevia, näissä kaikissa. Mä ajattelin, mitä se on? Näissä kaikissa hän antaa jalon voiton. Siis näissä kaikissa tulee aina voitto. Mitä ne on ne asiat, joissa aina tulee voitto? Mitä ne on ne asiat, joissa englantilaisen Raamatun mukaan mä oon enemmän kuin voittaja? Mä oon enemmän kuin voittaja. Se kuvaa sitä, että minä en sitä räpistele, enkä voittoa saa, vaan hän pätee. Ja mä elän hänen lahjan voitossa, ja hän toimii, hän ilmenee, hän hoitaa, hallitsee. Halleluja! Ja mä rupesin katsoa tekstiyhteyttä ja rupesin kaikissa tilanteissa, näissä kaikissa tilanteissa hän antaa jalon voiton. Se on fantastista. Joo. Sä et voi sellaiseen tilanteeseen joutua, ettei Jumala olisi Jumala. Et voi joutua sellaiseen tilanteeseen, että Jumala on katsellut. Ja hän sanoi se, että voi kuule nyt, minullekin kävi huonosti. Munkin mahdollisuudet kuule nyt, mä käyn enää pärjää nyt kuule. Koetapa nyt selvitä huomisen asti jotenkin. Tota jos huomenna olisi helpompi auttaa sua. Nosta kätes ylös ja sanoi, Jumala on Jumala. Siinä oli saakas ja kaikki siinä voida sanoa aamia mennä kotiin. Joo, se on valtava asia, että Jumala on Jumala. Ja pelkästään se asia, että Jumala on, niin se merkitsee sitä, hän on aivan täydellinen, hän on täysin rajoittamaton, kaikki on mahdollista hänelle. Mikä ei ole mahdollista hänelle? Aamen. Ja tämän kirjan kansien sisään se, mikä on tässä ilmoitettu Jumalasta, se on totta. Aamen. Kiitos Herra. No Raamatussa sanotaan, että Jumala loi tämän maailman kuudessa päivässä ja seitsemäntä hän lepäsi, eikö niin? Ja nostapa kuusi sormea ylös ja sano, että kuudessa päivässä. Seitsemäs lepäsi. Vielä kerran. Kuudessa päivässä. Seitsemäs lepäsi. Nyt Jumalalla ei ole sillä tavalla vaikeusasteikkoa. Me emme voi sanoa sillä tavalla, että kun Lasarus oli haudassa ja liha putosi jo päältä, se mätä niin haisi, niin kuin Martta sanoi, hän haisee jo, niin tuota, että se oli Jeesukselle, olisi ollut vaikeampi herättää hänet kuolestaan, luoda uudestaan hänet, ja olisi ollut helpompi, kun hän kosketti Pietari Anoppia ja kuume lähti hänestä. Paransi vain kuume. Se olisi helpompi. Yhtä helppoa. Jumala on vaikeusaste, ja kaikki on yhtä helppoa. Joo. Ihan kaikki on helppoa. Jumalalla ei ole vaikeusasteikkoa. No niin, sitten Jumala loi, okei, ensimmäinen päivä tulkoon vaatios. Ja sitten tuli toinen päivä ja niin edelleen, kun luet luomiskertomusta. No niin,
Joutuiko hän ahertaa 24 tuntia saadakseen sen päivän työn tehtyä? Ja sitten kun se oli tehty, niin täytyy seuraavan päivän vielä ahertaa, että saa luomista ei ole tehty. Ei, kiitos. Raamattu sanoi, niin psalmi 33:6-9, hän sanoi ja se tapahtui, hän käski ja se oli tehty. Amen. Ja on tieteellisiä todistuksia, että tämäkin peruskallio, joka on kaikkialla maan alla, niin se on sekunnin murto-osassa muodostunut. Siitä on ihan tieteellisiä todistuksia. Se on factional second. Jumalalla ei ole vaikeusastettoja. Hän sanoi, se tapahtui. Sitten hän odotti 23 tuntia, 59 minuuttia, 59 sekuntia, tjup, ja murrososa sekuntia. Että tulee seuraava päivä. Ja sitten hän sanoi taas, että se oli heti tehty. Joo. Niin Jumalalla on kaikki mahdollista. Näin on Raamattu, jos ajan totta. Pelkästään hyväksyy, että Jumala on, Jumalalla on kaikki mahdollista. Joo. Niin nostapa kätesi ja sano, että Jumalalla on kaikki mahdollista. Ja mikään ei ole mahdotonta Jumalalle. Eikä ole mahdotonta Jumalan kanssa. Englantaa Raamattu sanoo, with God. All things are possible with God, Jumalan kanssa. Joo, kiitos Herralle. Ja meillä on tavattoman suuri Jumala. Nyt käännäpä Johanneksen evankeliumista sinne, pistäpä sinne päälle, niin 5. luku. Ja jae, let me see. Johanneksen 5. luku. Ja tässä on tämmöinen jae kuin 26. Katsotaan tuota. Johanneksen 5:26. Ja kumpi se on lukuvaihdossa? Sillä niin kuin isällä on elämä itsessänsä, niin hän on antanut elämän myös pojalle, niin että myös hänellä on elämä itsessänsä. No kaksi sanaa pysäytti minut. Elämä itsessänsä. Mä rupesin ajattelemaan sitä. Sanotaanpa, elämä itsessänsä. Elämä itsessänsä. Vielä kerran. Elämä itsessänsä. Kolmas kerran. Elämä itsessänsä. Rupesin ajattelemaan tällainen asia, että Jumala on luonut aivan kaiken ja kaikki luotu, mitä hän on luotu, on riippuvainen ulkonaista voimanlähteestä. Niin sanotusti, että kaikkien täytyy mennä bensa-asemalle tankkaamaan, että tarvitsee ulkopuolista voimaa. Muuten ne ei voi operoida. Ihminen ei voi elää, ellei se saa ulkopuolista voimaa, tarvitsee happea ja ruokaa ja kaikkea tällaista. Enkelivoimatkin on luotuja voimia, saatana on luotu voima. Kukaan ei pysy itsessään, ei ole itsessään olemassa olevaa entitiä, eikä olentoa maailmassa muuta kuin Jumala. Jumala on ainoa, joka ei tarvitse mitään tankkausta. Ei mitään tankkausta. Hänessä on elämä itsessänsä. Danielin kirjassa sanotaan, että hänestä tuli virta vuotaa. Ajattelepa vähän, se on fantastinen persoona. Hän istuu valtaistumaan ja koko ajan lähtee, valtava elämänvoima lähtee miljoonia palovuosien etäisyyksiä olevan suuriin galakseihin, jotka on täynnä lankeamattomia olentoja ja maailmoita ylläpitää. Se on suunnattomat voimat virtaa hänen olemuksestaan ylläpitää koko maailman kaikkeutta ja se voima hänessä yhtään vähenee. Eikä hän tarvitse mennä bensa-asemalle tankkaamaan. Ei hän tarvitse ulkonaista voiman lähettä. Hän on hämmästyttävä persoon. Loputtomasti vaan. Miten se on mahdollista, että hänen persoonasta virtaa koko ajan elämän voima kaikkea ylläpitämään ja se ei yhtään vähene? Valtava Jumala. Valtava Jumala. Joo. Halleluja. Kiitos Herralle. Sanoppa vielä, elämä itsessänsä. Elämä itsessänsä. Ja sitten hän sanoi, antanut pojalla, että pojalla elämä itsessänsä. Aamen. Ja pistäpä sitten tiedät semmoinen Raamatun kohta sinne, kun Luukkaan evankeliumiin 6:19. Luukkaan 6:19. Nyt Jeesus oli ihmismuodossa ja hän oli Jumala, joka oli ottanut vain ihmisyyden paatteen päällensä. Mutta hän olikin Jumala, jolla oli elämä itsessänsä. Koko ajan virtasi hänestä jotain ulos loppumattomalla voimalla. Aamen. Kumpi se luku vuorossa? Ja kaikki kansa
tahtoi päästä koskettamaan häntä, koska hänestä lähti voima, joka paransi kaikki. Jeesus Kristus ihmisyydessä ilmestyi Jumala Immanuel meidän kanssamme. Hänessä on elämä itsessään koko ajan virtas, parantava elämänvoima, ylläpitävä elämänvoima hänestä, jatkuvasti virtas. Ihmiset huomasivat, kun ne tuli lähelle häntä, niin hyvänen aika. Tuli uusi voima, ne parani. Halleluja. Kiitos Herralle. Kaikki, mitä Raamattuun on kirjoitettu, se on meitä varten. Esimerkiksi siellä maailmanäkeellä loppukausi tullut. Ja ne oikeudellisesti kuuluu meille. Jeesus on ne antanut meille, se on testamentti. Ja verellänsä taannut kaikki lupaukset hänessä kyllä ja aamen. Ja kun me nähdään, ne kuuluu meille ja omaksutaan, niin me aletaan kokemaan sitä enemmän myöskin sitten. Aamen. Niin Jeesuksesta virtaa tämmöinen. Etkö sä oot kokenutkin sen, kun sä olet tuolla tänne Jeesuksen yhteydessä, ylistät vaikka niin kuin Miika tässä puhutaan, ja rukoilet, miten se nyt netkin helvon eteen siihen Jeesuksen olet. Niin, oot sä kokenut, että sä saat sieltä rohkaisua ja lohdutusta, kuinka olet kokeneet, aamen, ja hänestä virtaa selvästi, joo, virtaa. Sitten käännäpä siellä 4. Mooseksen kirjan 28. Se on fantastinen asia kommunikoida Jeesuksen kanssa. Mitä Mooses? 4. Mooses 20 ja 8. No niin. Luetpas tuolta tuo 8. jäi. Ota sauva ja kokoa seurakunta, sinä ja veljesi Aaron, ja puhukaa heidän silmiensä edessä kalliolle, niin se antaa vettä, ja sinä saat vettä tulemaan heille kalliosta, ja juotat kuin joukon ja sen karjan. Aamen, aamen. Puhuttele kalliolle, niin se antaa vettä. Just äsken, niin kysyin teiltä, että oletko kokenut lohdutusta ja rohkaisua, kun seurustelet Jeesuksen kanssa. Hän on fantastinen persona, seurustelu. Ja hänestä lähtee ihmeellinen voima. Ja siinä hengessä, joka hänen persoonasta tulee, niin hän itse tulee oikeastaan meihin. Hän itse tulee meihin. Että on Kristus meissä kirkkauden toivo. Hän on hyvin sytyttävä ja säväyttävä persona. Ja hyvin vertaan sitä, että huumeissa kun lyötiin piikki suoneen ja tehdin vetää sitä verisuonesta ulos, kun on täyshäkä päällä. Tämä taivaallisen miellyttävä biljoonia kertoja parempaa kuin mikään huume, mutta tämä on hyvin sytyttävä. Jeesus on hyvin sytyttävä. Amen. Emmauksen tien kulkijat sanovat, että meidän sydän syttyi tuleen, kun hän puhui meille tien. Miksi et ottaisi aikaa ja anna hänen puhua sinulle? Miksi et ottaisi aikaa seurustella Herran kanssa? Miksi et valtaisi jatkuvasti siitä? Niin, että se on tämä tulinen persoona sun kanssa. Halleluja. Kiitos Herralle. Yksi syy, minkä tähän mä käytin huumeita, oli se, että mä oon semmoinen realistinen ajattelija ja mä en ole itseäni pettää ja hullaa, mutta että elämässä on tilanteita, joissa mä pärjään. Että mä realistisesti osaan arvioida ja näin, että ihmiselämässä on hirveän vaikeita paikkoja, että me ei kerta kaikkiaan pärjää siinä. Mutta heti kun Jeesus tuli sisälle, niin mä huomasin, että mulla tapahtui asenteellinen muutos, suhtautuminen elämäntilanteisiin muuttui. Mä huomasin, että hän on mun kanssani, niin missä tahansa tilanteessa hän pärjää. Mä en ole yksin, vaan hän pärjää. Amen. Niin asenne muuttui, suhtautui. Hän on tässä. Hän on kanssani. Hän hoitaa asiat. Hän peittoa viholliset. Kukaan ei voi minua peittoa. Herra on kanssani. Hän on kilpeni, hän on suojeni, hän on kaikkeni. Aamen. Hän hoitaa kaikki asiat. Tuli merkillinen semmoinen varmuus ja rauha ja rohkeus elää. Sanoisin, uusi rohkeus elää. Joo. Halleluja. Ja se on siitä todellisuudesta, että Jeesus asuu meissä. Aamen. Ja sitten tuli näitä tekstejä, mitä luettiin äsken kiinni tuolta Roomalaisesta 8.37. No, pistäpä tuolta toisen korinttolaiskirjeen
2.14. Ja mä aloin todellakin Raamattua katsomaan, että mitä nämä tekstit oikein tarkoittaa. Mitä niissä puhutaan. Joo. Aloin sisäistä, että ne koskee minua. No niin, luettas tuo teksti. Luettas tuo teksti. Tämä on nyt teille kaikille, meille kaikille, jotka ollaan uskossa Jeesukseen, eikö niin? Joo. Mutta kiitos olkoon Jumalan, joka aina kuljettaa meitä voittosaatossa Kristuksessa. Ja meidän kauttamme joka paikassa tuo ilmi hänen tuntemisensa tuoksun. Tuosta tuolta pomppasi muutamia sanoja ylös oikein voimakkaasti minuun ja antoi mulle aivan lisää voimaa tähän suhtautumiseen asenteeseen, kohdata erilaisia tilanteita, astua kaikenlaisiin vaikeisiin, haastaviin paikkoihin. Mä oon satoja kertaa joutunut astumaan tilanteeseen, jossa mä oon kokenut, että mulla on kerta kaikkiaan resurssit riitä, mulla ei ole kykyä, mä en osaa puhua, mä en tiedä mitä mä teen, mä en pärjää tässä. Niin kaikki tällaiset Raamatun tekstit, joita Jumala puhuu, mitä se merkitsee, hän on mun kanssani, niin niiden kautta minulle tulee uusi asennevoima, uusi suhtautumisvoima. Amen. Uskovoima, joka ei ole itsestään puserrettua, vaan tulee Jumalan sanan kuulemisesta. Se on Jumalasta tulevaa uskoa sanan kautta. Usko tulee kuulemista kuulemien sanan kautta. Ja tuosta pomppasi eti tällaiset sanat. Kiitos olkoon Jumala. Siis Jumala tekee jotakin. Okei, halleluja. Nosta käteen ja sano, Jumala tekee. Jumala tekee. Amen. Ja mitä hän tekee? Joka aina, tuo aina sana, se suorastaan hyppäsi esille sieltä. Mä oon se alle piivana ja laittanut sen oikein erikoisella korkealla. Mitäköhän se tarkoittaa? Että aina kuljettaa voittosaatossa. Aina merkitsee aina. Se ei merkitse useimmiten, mutta ei ihan joka paikka. Aina merkitsee aina. Joo. Ja sitten mä jatkoin lukemista Kristuksessa. Jeesus Kristus on se ehto. Vain hänessä. Vain hänessä. Ei ole muuta nimeä taivaan alla annettu, jossa on pelastuminen. Ei ole muuta arvollista nimeä. On yksi nimi ylitse muiden, yksi nimi voimallinen. Yksi nimi ylitse muiden, vain yksi nimi, varma elävä toivomme on. Aamen. Halleluja. Joo. Ja meidän muussa nimessä toiminta. Ja Jeesuksessa se on kaikki ehdot täytetty. Ja Jeesuksessa lupaukset on kyllä ja aamen. Joo, hän on ehtojen täyttymys, kunnia Herralle. Ja sitten mä jatkoin meidän kauttamme joka paikassa, tuo pomppasi esiin joka paikassa. Se tuli esille. Ja mä oon niin monta kertaa kokenut toi hänen tuntemisensa tuoksun. Eli joka paikassa tulee esille, mitä hän on ja mitä hän voi tehdä ja mitä hän merkitsee siihen tilanteeseen. Voit astua vaikeaan paikkaan ja oikein myhäällä. Ajattele vaan. Myöhällä ollaan onnellinen vaan katsoa, mitä Herra tekee. Joka paikassa. Herra on mun kanssani. Halleluja. Joo, on mulla sellaisia tilanteita. Mä muistan Kanadassa kerran, niin mut kutsuttiin puhumaan ja mä olin todella kipeä, todella heikossa kunnossa. Ja mä sanoin Herralle, että nyt tällä kertaa mä lähdin. Mä oon lähtenyt yhdellä talentilla menemään vaatimuksia yhdellä ruuhimeisselle ja korjaamaan koneita. Sanonut Herralle, että jos minulla olisi työkalun sarja, mä tietän, miten tämä korjaa. Niin uskossa ja se on korjattu. Niin mä sanoin, että nyt mä en. Ihan niin kuin sä sanoit, että minä en tule karkoon. Niin Herra toi tuo lause ja sanoi, että mene. Että se on joka paikassa, tässäkin paikassa, tulee aina voitto. Ja mene. Hän meni ja Jumala antoi voita. Hän ei koskaan epäonnistunut. Voi aivan rauhasti mennä. Halleluja. Niin voisitko alkaa lukea Raamattua sillä tavalla, mitä se todella tarkoittaa. Kiitos Herra. Halleluja. Jumala auttaa tällä tavalla meitä kaikissa näissä tilanteissa. Kunnia olkoon Herra. Halleluja. Halleluja. Sitten laitatko toisen korintolaisten 1:20. Toinen korintolaiskirjan 1. luku ja 20. jae. Toinen korintolainen. Katsotaanpas, jos kaveri löytää sen. Otan täältä mun
mä suosittelin ihmisille Jumalan sanan lukemista ja mietiskelyä, sanomalehtiä ja kaikkien muiden kirjojen asemasta. Joo. Ihan todella. Ja pääset sisälle siihen, että Jumala todella puhuu sanan kautta. Ja siitä tulee niin valtava elämänvoima, siitä tulee niin valtava rauha, siitä tulee niin valtava rakkaus. Hän itse on siinä. Ei mikään lehti, ei mikään kirja, ei mikään verran vertautunut pyhälle sanalle. Se on ihmeellinen voima. Ja myöskin siitä alkaa tulla ilmoituksia sanan kautta. Se toimii kuin uurin ja tummin vanhassa liitossa. Selviä ilmoituksia sanan kautta, miten sopii kukin tilanteeseen. Tulee. Niin paneudu oikein, ole yhden kirjan mies, ole yhden kirjan nainen. Ole halleluja. Ja nyt tuo Raamatus, Jumala puhuu lupauksia. Lupauksissa mitä hän tekee? Käskyissä hän puhuu, mikä on meidän osuus, mitä meidän pitää tehdä. Eiks niin? Joo. Eiks ole samaa mieltä? Okei, no niin. Jos me mennään lupauksiin, niin Paavalin toinen kirja Korintolaista, 1. luku 20. sijaan. Nappaappa se sieltä. Luetpas tuosta. Sillä niin monta kuin Jumalan lupausta on, kaikki ne ovat hänessä. On, sen tähden tulee hänen kauttaan myös niiden aamen. Jumalalle kunniaksi meidän kautta. Aamen, halleluja. Tiedättekö, Jumala puhuu lupauksissaan, mitä hän tekee. Vuosia kausia mä tein tällä tavalla näin, kun mä luin sen Jumalan sanan lupauksen esimerkiksi mun lapsista. Mitä Herra tekee mun lapsille? Mä otin sen lupauksen ja vein Jumalaa, vaan painiskella hänen kanssaan, että hän tekisi sen lupauksen. Niin Herra sanoi minulle, että sä laitat rattaat hevosen eteen. Että ei se tällä tavalla toimi. Minä ilmaisen näissä lupauksissa, mitä minä teen. Ja sinun tulee vaan ruokkia itsesi ottaa vastaan ja kiittää vaan. Amen. Ja kerätä niitä ja ihmetellä, minkälaisia ihmeellisiä tekoja Jumala tekee. Joo. Kerät esimerkiksi lupaukset, mitä hän sanoo lapsistasi ja sanoo, että ei voi mennä kadotukseen. Pelastuu kaikki. Halleluja. Valtava vaikutus. Tai sitten, jos sä olet vanhemmassa ja sun voimat heikkenemässä, se on valtavat lupaukset yli 50. Joo. Ihan totta. Ja haluat keräämään niitä, niin sä et voi mitään muuta kuin ihmetellä. Ja Raamattu sanoo selvästi, ja Jumala puhuu niissä, mitä hän tekee. Joo. Ja sitten kun sä niitä mietiskelet ja katselet niitä ja ihmettelet, anna Pyhän Hengen puhua sen kautta, niissä tulee elämä. Joo. Jumalan sanasta tulee elämä meille. Herra itse on siinä sanassa, kirjailija itse on siinä. Kirjailija itse on läsnä. Halleluja. Kunnia Herralle. Niin se muuttuu ruuaksi, tuo Jumalan sanan mietiskely. Joo. Kaikki Jumalan lupaukset on hänessä on, eli ehdot on täytetty. Ja niiden, hänen kauttaan tulee myös niiden aamen. Aamen. Eli toteutuminen. Kiitos olkoon Herran. Halleluja. Meillä on vaimoni kanssa, me ollaan vuosikymmeniä kannettu tällaisia pieniä lupauskirjoja. Raamattu on aika iso kannettavaksi mukaan. Me on kulutettu loppuun näitä vaikka kuinka monta. Ja näitä me on käytetty hyvin paljon, tämä David Wilkersonin Pocket Promise Book, 800 lupausta. Raamatusta hän keräsi tarvealueittain. Ja tämäkin on mun vaimoni kirja, siinä on lainahelppi lukee. Ja kun katsot sitten näitä eri tarvealueilla, otat näitä lupauksia ja mietiskelet, että mulla on tämä mukana. Ja aina kun tulee pieni kiinni sellainen mahdollisuus, mä mietin Jumalan sanaa, enkä turhia mietiskele. Enkä ota sanomalehteä tai jotain muuta, joka ei ruoki. Vaan otan. Päivällistä jätskiä. Tämä on niin herkullista. Ja sitten, kun sä oot siinä, Jumala puhuu sulle sanan kautta ja sä oot siitä Jumalan läsnä, sä oot koko ajan valmis kaikenlaisiin haasteisiin. Ja yllätyksiä tapahtuu vaikka minkälaisia. Joo. Kaikenlaisia. Mäkin tulin aamuyöllä, yhtenä aamuyöllä tuli Lappeenrannalle kotiin. Ehdin nukkuu muutaman tunnin, niin naapuria jo autolla pihalle. Sinne ja mä ajattelin, no mä menen ovelle sinne ja pikkusen olen töppörössä. Kun tunnen töppörössäkin, niin me ollaan pilvestä heilessä. Mä avasin ovi ja sanoin, että hei. Hän sanoi, että kuule, oot sä huomannut, että mä näin, että tuolla on pelolla vettä kerääntynyt, että sulla on vesiputki rikki varmasti. No ei se mikään yllätys. Kun on valmistautunut heille, se ei yhtään sitä helpostu. Ei se muuttu stressiksi. Kolme päivää mä kaivoin savea, mutta vesi ja korjasin ja laitoin sen.
siellä Kanadassa. Meidän piti mennä seurakuntaan vaimoni kanssa. Ja se on niin lähellä, että se ajaa 15 minuutissa sinne 10 minuutissa oikeastaan. 20 mailla ennen kokousta. Mä menin vaimoni siihen makuuhuoneeseen, meni mitä hyvänä aika vettä lattialle, missä tulee ihan suorastaan vaan kovalla painolla tulee lainehtivaa vettä. En tiedä, missä putket on rikki. Joku putki on rikki ja vettä tulee vaan. On hyvä elää halleluja puolella. Mä yhtään välittänyt, meneekö talo tai mikä vaan, jos sulla ei muuta kuin Jeesus. Niin sä ei paljon tällä hetkellä, jos johonkin muuhun koskettaa, koska se on sun oma joka tapauksessa. Ja minä soitin seurakunnan vanhemmalle ja sanoin kuule, että täällä on vesiputki rikki ja se tulee kovalla paineella sisään ja tää on muuttumassa nolan arkiksi. Anteeksi vaan. Kyllä se nyt on ihan järkevää koettaa etsiä, missä huolto on ja korjata se. Ja meidän talossa on hirveän vaikea löytää se. Täytyy todella mennä monen mutkan kautta ennen kuin päähana saadaan kiinni. Mutta katsoppa sitten, kun mä en ollut stressattu, enkä kiireinen, enkä pahalla mielellä, vaan halleluja puolella. Ja kun, jos meidän mieli on samassa virityksessä kuin Pyhä Henki toimii agape-rakkaudessa, hengen kirkastunut ilo, kiirettömyys ja rauha, niin sä oot samalla kanavalla, sä kuulet Pyhän Hengen neuvon. Nyt jos mä olisin hätääntynyt, stressaantunut, ja tämmönen tulee, jos mä omistan sen talon. Mut jos mä omistan vain Jeesuksen. Praise the Lord, hallelujah! Ymmärrät? Se on kuin vierasta sikaa potkis. Oi hallelujah. Ja kun mulla oli mieli, mä valmistettiin vaimoni ei koskaan kielteisyyteen joutunut. Se vaan pulputti hengessä. Ja kun mä vielä puhumaan kielillä, se meni ihan taivaaksi. Ja minä olin kanssa, ja kun mä siinä vaan kiittelin Herraa, että olisi kiva tietää, missä putki on rikki, niin Jumalan henki antoi heti ilmoituksen. No. Jumalan henki antoi ilmoituksen, se on siellä siinä välissä on putki mennyt tossa ja tossa kohtaa rikki. Joo. Koska sitten kun mä sammutan vesihana, hän tiedä, että joka paikka on märkänä siellä. Niin tulee ilmoitus. Joo. Amen. Ja Herra opetti mua, että mulla on niin kuin radio vastaan otin. Jumala puhuu koko ajan. Ilmoitusta tulee. 24-tuntinen lähetys. Minun isäni tekee työtä alahti. Kaiken aikaa, sanoi Jeesus. Amen. Eikä hän pysäydy päivänä menevä. Ottaa kahvitau. Hyvä. Niin hän on agape-rakkaudessa, hengen kirkastunut ilo ja rauha, ikuinen kiirettömyys, ystävällisyys, kaikki nämä hengen hedelmässähän se ilmenee. Ja nyt esimerkiksi kun Herra kutsui mut saarnaamaan ja kun minä olen hyvin arka koulussakin, niin mä olin kauhean stressattu, jos mä en ollut jotain esiintymään hanomaan. Niin mä olin kauhean itsekesken stressattu, että mitä mä voin sanoa. Mä kadulle menin ja kerron narkomaaneja ja niille ihan vapaasti, se oli minun miljooni olla kadulle. Mutta mennä sitten seurakuntaa tai ihmisryhmään ettei puhumaan, niin mä olin hirveän arka ja stressattunut siitä. Enkö saanut sanaa Herralta? Niin Herra johti mut tukea Pietarin kirjan ensimmäisestä luvusta, sanottiin, mutta profeeta, koska he eivät palvele itseänsä, vaan teitä, niin heille ilmoitettiin se, mikä nyt on julistettu. Ja Herra sanoi minulle, ikään kuin sä oot itsekeskeisesti huolestunut, kanava on kiinni. Ja sä vapaudut tuosta sairaaloisesta itsekeskeisestä huolestumisesta. Ja avaudut tälle ulospäin suuntautuvalle rakkaudelle ilmoituksesta. Amen. Ja mä antaudun, että Pyhä Henkihän vie meidät siihen. Ja aina on tullut.
antaudu Jumalan rakkaudelle. Aamen. Eräs vanhan ja rukouskirja sanoo sairaasta ihan tämmöisen yleisen periaatteen, eli se kaikkia sairaat voi koskea, koska se on monimutkainen asia tämä sairauksien syytynä muu. Mutta sanoo, että monet sairaat varsinkin, jos se on tuotu, johtuu stressistä. Stressirileitet sairaukset on noin 70% tutkimusten mukaan. Niin sanoo, että jos tällaiset sairaat, joiden on stressi on vahvana siinä mukana, unohtaisivat itsensä ja alkaisivat auttaa muita ja tehdä jotain myönteistä, niin he paremmistuvat. Amen. Tiedätkö mitä? Amerikassa on tehnyt tutkimus miljonääristä, ne vanhat papat, tietysti Rockefellerit ja ne, jotka miljoonia keräsi. Se on mielenkiintoinen tutkimuskirja muuten lukea, mitä niille tapahtui. Niin Rockefeller, se oli 40-vuotiaana, se oli noin 40-vuotiaana, niin se oli niin sairas, se sanoi pikkuleipiä vaan joi mehua. Lääkärit ei antanut mitään elinmahdollisuutta. Hän on todella sairas mies, 40-vuotiaana. Sitten hän on vahingossa. Vahingossa. Kuulitaan, oliko se lukinen Jeesuksen sana, että joka löytää elämänsä, elää siis itse keskeisesti kadottaa sen. Joka kadottaa elämänsä minun ja toisten tähden, hän löytää sen. Hän huomasi. Hän itse sanoi, että huomasin, että olin kaikki elänyt vain itseäni varten. Kerään nyt nämä äärettömät omaisuudet itselleni. Nyt ei ollut enää elinmahdollisuutta. Hän käänsi kelkan aivan päinvastaisesti. Unohti itsensä, alkoi käyttää kaikkia rahoja ja omaisuutta toisten auttamiseen. Hän oli yli 80-vuotiaana pappana, täysin terve. Ei mitään, että oli minun lääkkeitä. Rakkaudessa on elämä. Rakkaudessa on parantava voima meille itsellemmekin. Olisikohan meillä mahdollisuutta antautua ymmärtää lähimmäistä? Muistan, kun mä yritin antautua Jumalan rakkauden rakastaakseni lähimmäistä, niin Herra sanoi minulle tuolta, niin Jesajan 11.2 tekstin perusteella hän sanoi, että Messiaan ylälepää ymmärryksen henki. Jumala sanoi mulle, että jos on heräte, rakkaus herää aina automaattisesti. Se ei koskaan tule pahasti puseltamaan. Se herää automaattisesti, jos on heräte. Ja koska tämä ihmissuhteessa on näin kuin se on, niin Herra sanoi mulle, jos sinä näet ihmisen niin kuin minä näen, ja ymmärrät häntä, sä oot tuolla rakastaa. Mä sanoin, että et sä vois ymmärtää sitä ihmisen sielua. Mitä vaikea hänellä on, kun sä epäkohtelisesti puhut ja kohtelet tylysti. Aivan järkyttynyt, kun Jumala näytti. Aivan järkyttynyt. Jumala ei voi vihastua ihmistä. Hän ymmärtää ihmistä. Ja vain ne hukkuvat, jotka hylkäävät hänet, ei yksikäkään hänen turhaa voi hukkua. Hän ymmärtää niin syvästi. Ja hänessä on elämä itsessään rakkauden, ymmärtäväisyyden, armahduksen virta. Niin paljon kun he kiduttivat häntä ristillä, ei saanut mitään muuta irti kuin, että isä anna anteeksi. Ei mitään tullut muuta, ei löytynyt mitään. Ei ärtymystä, ei kova sydämisyyttä, ei anteeksi antamattomuutta. Miksi? Koska siellä on itsekeskeisyyttä. Syntiin lankemuksen perusongelma on itsekeskeisyys. Ja siitä tulee itsekeskeinen huolestumiset, itsekeskeiset ärsyyntymiset, itsekeskeinen omistaminen ja kaikki nämä. Ja sen tähän, jos sä luovutat sen itsekeskeisyyden ja annat Kristuksen tulla sen paikalle, sulla on hämmästyttävä rauha ja lepo. Ja hämmästyttävä ihana elämä. Ja sun olemuksessa tämä taivaallinen, niin se kantaa ja se kantaa. Halleluja. Niin Jumala antoi mulle sen jälkeen, kun hän tämän puhui, niin hän antoi mulle armon nähdä lähimmäisen sieluun.
Ja mä oon kohtanut vaikeita tyyppejä, mä sanon, että joitakin riivattyäkin. Ja ensin kun menen kohtaan, mä ajattelin, että mä huudan Jeesuksen nimessä paatin pois. Muutaman metrin päässä, niin valtava rakkaus valtas. Ja asianomainen rupesi itkemään. Suoraan pysähtyi ja pahat hengät lähti. Vaikka en mä sano, että se aina niin toimii, mutta rakkaus on suuri voima. Ja valtava voima, eikö se olekin? Joo, kyllä. Joo, halleluja. Ja teki miehet, niin jos teidän vaimo on tuota oikein pahankurinen ja pahalla, hän voi pahoin. Ottakaa hänet syliin ja hellästi hirveellä ja sanoi kultaseni, että kyllä mä ymmärrän sinua, että siinä on joku niin vaikeeta olla. Joo, ota syliin niin kuin Heidi Baker ottaa lapset. Ja kuolleenkin lapsen ottanut syliin ja rakastanut sen elää elämää. Joo. Ihminen tarvitsee rakkautta. Ja Jumala halaa meitä. Tiedätkö, Jumalan yhteys kun muuttuu siksi, että hän halaa meitä. Halleluja. Ja nyt on puhuttu Jumalan lupauksesta, missä ei ilmaise, mitä hän tekee. Se on ihan mahtavaa kerta kaikkiaan. Mä oon tehnyt listoja sitten siitä, muun muassa lupauksia vanhemmille henkilöille. Siellä vielä vanhuudessaan he ovat rehevät ja mehevät, täynnä energiaa, vitaliteettia ja voimaa. Ja julistavat Jumalan kunniaksi, että hän on uskollinen. Minä opan. Näin ollen se koskee minua, että minun alkima on rehevä ja vihanta ja täynnä voima. Halleluja. Kiitos Herra. Ja mahtava letka ihan lupauksia. Joo, eri alueille. Ja mä oon huomannut nämä Jumalan miehet, David Wilkerson on ainoa, joka tällä tavalla kerännyt niitä lupauksia. Niistä tulee osallistutaan jumalallisesta luonnosta. Lupauksien kautta 2 Pietari 1:4. Ja sitten nämä muutkin Jumalan miehet, mulla on niiden listoja kotona, vaikka miten paljon sitten, miten ne on tehnyt. Mutta sitten kun mennään käskyihin, okei. Okay, niin englannin kielessä sanotaan, että God's biddings are enablings. Eli kun Jumala käskee jotain, hän antaa myöskin voiman siihen. Ja valtuuden siihen, ja varustuksen siihen. Käydäpä Hesekielin 36:27. Joo. Se on ollut ihmeellinen elän! I tell you! Halleluja! Oi kiitos Jumalalle! No niin, kumpi on lukku vaan? Luepa toi, 27. jae. Joo. No luepas, mitä se on? Henkeni minä annan teidän sisimpäänne ja vaikutan sen, että te vaellatte minun käskyjeni mukaan, noudatatte minun oikeuksiani ja pidätte ne. Mielenkiintoinen asia. Henkeni minä annan teidän sisimpäänne ja vaikutan, inspiroin teidät. Laita voltit päälle. Amen. Halleluja. Niin että puhtia riittää. Eräs henkilö kysyi multa. Kerran tällaisen asian sanoi, että kuule Rauma, hän on ihmetellyt tällaista asiaa, että mikä tämä Jumala antoi Hoosealle käsky mennä ja ottaa vaimoksi katunaisen huoron, joka myi itseänsä kadun. Joo, lukekaapa, Hoosean ensimmäinen luku. Että se on aivan kauhea asia. Pyhä profeetta, vielä siinä kulttuurissa se oli tällainen järkytys. Jopa niin rankka oli se kulttuuri, että kun tämä syntinen nainen kosketti Jeesusta, niin se Simon fariseus ajatteli mielessä, jos tämä mies olisi profeetta, niin hän tietäisi tämän. Joo. Ja nyt sitten ei vaan antanut syntisen naisen koskettaa, otti vaimoksi. Ja miten se tuolta se saattoi tapahtua? God's biddings are enablings. Jumala ei puhunut vaivolle ja sanoi, sinun täytyy ottaa tämä nainen. Tuntuu, miltä tuntuu. Vaan Jumala rakastutti sen niin järjettömästi, että se on se aivan luovamme. Se meni aivan sekaisin siihen. Kerta kaikkia. He yritti kääntyä ja mennä pois, mutta ei mitään. He veti kuin magneetti vaan sinne ja unelmoi yötä päivää vaan siitä kohdasta. Luetaanpa kaikki yhteen ääneen se. Henkeni, minä annan teidän sisimpäänne ja vaikutan sen, että vaellatte minun käskeni mukaan, noudatatte minun oikeuksine ja pidätte ne. Aamen.
Mä puhun tätä hyvin tunneperäisesti, koska mä koen syvällisesti ja kokonaisvaltaisesti Herraa. Mutta tärkeintä kaikessa on tämä uskon henki ja luottamus. Ja sitten se perusasetelma, kuka on Herra, että me ollaan erotettu vain Jumala erottaa itseään varten. Me on vain hänen valtansa alla. Aamen. Ja sitten Jeesuksen veren ansio, se ei ole omia ansioita vaikka. Siitä ne voi riippua se, asunko hän vai onko vaikutuksessa sairasta. No, me kuultiin pikkupoikia siellä Helsingissä. Niin mä muistan pikkupoikana, niin yksi juopunut mies kulki tietä, se oli todella hutikas. Ja se meni, oli ihan ääneen. Tällä tavalla se meni. Ja me pikkupoikat, kun nähtiin sen, niin me mentiin perässä. Pitkä rivi pikkupoikia meni perässä. Hän oli todellisessa tilassa, me tehtiin se. Watch my knee sanoi, että on hyvin raskasta yrittää elää kristin elämää. Yrittää. Siinä on työskentelyn maku. Hän sanoi, että hyvin raskasta yrittää ylistää Herraa. Siinä on työskentelyn maku. Se on niin kuin Miika sanoi, se on jollakin tavalla se spontaneous. Se on niin kuin automaattisesti tuleva. Se pulputtaa, se tulee esille, koska me tunnetaan hänen suuruutensa, niin kuin Mika julisti aivan oikea ihanuutensa. Se sytyttää meidän. Se pulputtaa. Amen. Kiitos Herralle. Hallelujaa. Niin me olemme todellisessa tilassa. Joo. Kiitos Herralle. Hallelujaa. Vaikka nyt me istutaan ihan siististi, eikä meillä ole lainkaan karismaattisia käytöshäiriöitä. Kiitos Herralle. Mutta mä puhun tämän sen tähden, että me opittaisiin jollakin tavalla tullaan ravituksi taivaallista päivittäin niin, että käytännön elämä tulisi mieleväksi ja taivaalliseksi. Ja on kaksi asiaa, kun mä oon tutkinut maailmanlaajuisesti, ollut monissa maissa työssä ja lähetystyössä myöskin tutkinut uskovia, niin on kaksi sellaista asiaa, jotka on suurimmat vaarat ja suuremmat syyt, uskovat ei ole hengen tulessa. Ja tämä Jumalalle erottautuminen alkaa muuttua niin, että tekee sovittelun ratkaisuja maailman kanssa. Silloin voima katoaa. Se on aivan varma asia. Niin kuin Simpsonkin, hän ei voinut mennä määrätyn rajan yli. Hän kadotti voimaan. Ja toinen asia on se, että tulemmeko ravituiksi. Jos me syömme uskonnollista, näkemyksellistä, henkistä pettuleipää, niin me ollaan aliravitsemus tilassa. Jos me ollaan verisissä eläissä, Jeesuksen läheinen tuntemisessa elässä. Niin meillä on oikeita ravintoa sitten. Joo. Kiitos Herralle. Jumala on opettanut vuosikymmeniä aikana näitä asioita mulle. Ja, mä muistan Kanadassa, kun Herra alkoi opettaa mulle sitä, että ja mä oon ollut erottautunut, koska mä oon Jeesus hullu. Mulla voisi olla paidassa lukee, minä olen Jeesuksen hullu, kenes hullu sinä olet? Niin Laine oli sitten pahtanut pähkinä, että mä asettiin Richard Road koolassa ja kaverit piti tulla autolla mua nokkimaan ylös. Ja pähkinät oli kuumana pöydällä siinä ja mä yritin, mä poltti suuta. En mä voi syödä näitä. Mä sanoin Herralle, että en mä voi syödä ja kohta kaverit on tässä. Mitä mä teen? Ja Herra sanoi mulle, että kato, tuossa on rusinoita tuossa. Otapa nuo rusinat ja laita pähkinöiden kanssa kansi päälle ja ravista. Ja mä otin niitä rusinoita, laitoin sinne kuumien pähkinöiden päälle ja sitten kansin päälle ja ravistin sitä näin. Avasin kannen ja kylmät rusinat vetivät sen kuumuuden pois. Ja ne oli ihan sellaisenkin vaan lämpimiä vaan ne pähkinöiden. Ja sen niitä, niin Herra sanoi minulle, että kun paholainen näkee tulisena palavan kristityn kuuman, hän yrittää edes yhden kylmän asian tuoda maailmasta. Vaikkapa avata television väärästä kohdasta. Tai kiinnostua sanomalehdistä enemmän kuin Raamatusta. Ne on vaarallisia alueita. Joo. Kukaan ei voi kantaa tuulta helmassaan helman palavatta. Joo, se on ihan varma. Ja mä puhun kohta lisää siitä, josta ilmenee se, että mistä sinä saat suuren nautinnon sieluusi ja elämäsi tyytyväisyyteen. Amen. Tuleeko se Jumalan sanasta vai sanomalehdistä? Käännäpäs ensimmäisen Pietarin toinen luku ja toinen ja kolmas jae. Ja mä puhun tämän rohkaisuksi, if you please. Mä puhun rohkaiseksi, jos niin sinä olet televisionoria tai luet näitä maailmanlehtiä, niin älä nyt masennu millään tavalla.
Mä nimittäin tarjoan sulle 50 euron sijasta 500 euron seteliä lahjaksi. Joo, mä puhun paremmasta kuin mitä maailma tarjoaa. Tää on todella hyvä kakko, hei. Joo, joo. Jumala ainakin mulle antanut voiton antamalla parempaa kuin mitä paholainen tarjoaa. Joo. Eikä yhtään kiinnosta maailmaa. Katsopas nyt, mitä siellä on. Kuka se on lukuvuorossa? Luettas. Toinen ja kolmas jäi. Ja lahkaa niin kuin vastasyntyneet lapset sanan väärentämättömällä. Väärentämätöntä maitoa, että te sen kautta kasvaisitte pelastettuja. Kolmas jäi. Jos olette maistaneet, että Herra on hyvä. Oh, it smacks good. Halleluja. Herra on hyvä makuinen. Amen. Kiitos Herralle. No, kuinka monina teillä on ollut lapsia? Hei. Joo. Okei. Okay. Nyt te tiedätte, äidit tiedätte sen, että jos lapsella ei ole ruokahalua, niin silloin hän on sairas. Eikö se olekin niin? Joo. Tässä puhutaan siitä, että on ruokahalu Jumalan sanaan. Joo. Halaja. Oikein, sanoisin oikein, herkuttelun halu. Jumalan sana. Herkuttelun halu. Aamen. Jumalan sana. Ja nyt jos sä oot tällaisessa tilassa, että aamullakin kun sä heräät, niin sä sanot siinä jonkun rukouksen ja se pitääkin. Ja sitten sä luet raamattua jonkun verran, että sä pidät Jumalan onnellisena ja paholaisen vähän kauempana. Ja sitten sulla on kauhean kirja ottaa se sanomalehtiä. Olkaa sitä. Okei. Okay. Minä sanon, että sä oot vakavassa hengellisessä tilassa. Ja oikeastaan me ollaan avioliitossa Jeesuksen kanssa. Ja sellainen henkilö, hän on kiinnostunut. Hän ei oikeastaan rakastunut kauhean paljon täällä Jeesukseen. Ja sun ei tarvitse muuta kuin tutustua Jeesuksen ihanuuteen. Sun pää menee ihan pyöreille. Ihan totta. Hei, kuinka monet teistä on ollut todella rakastuneita? Hei, ihan. Me ihan ihmislapsia jo, ei me olla tuolta ulkoavaruudesta. Ja mä muistan, kun mä näin mun vaimoni ensimmäisen kerran, kun mä näin, niin sitten ei tarvinnut kahta sanaa sanoa, että kyllä rakastuttaa. Voi hyvänen aika, kun hän meni pää, meni ihan pyörällä ja sydän hyppi kuin potkupalloja. Jos ihminen on todella rakastunut, ja mä muistan vaimonikin suhteen, niin ei kerta kaikkiaan ulkopuoliset naiset hameta yhtään kirjasta, niillä on minkäänlaista vaikutusta, jos todella on rakastunut, vaikka sanoa aamen. Ja nyt jos aviosuhteessa ja rakkaussuhteessa niin rupeaa vilkuilemaan muita ja niillä on vaikutusta, niin siinä on suhteessa vika sitten. Ja nyt sitten niin meidän suhde, jossa on Jeesuksen hyvin läheinen, niin maailma inhoittaa. Ei ole minkäänlaista kiinnostusta. Se on vetoa. Joo, koska meillä on parempaa. Meillä on parasta. Eiks niin? Joo. Mä tarjoan sulle parasta. Monet, jos sulla on koira tuolla juoksee, sillä on kuiva luu suussa. Joo. Ja sä yrität mennä ja vetää sitä luuta, niin sieltä tulee tappelu, kenelle se kuuluu se luu. Eiks niin? Minä en vedä kuivaa luuta sun suusta, jos sulla sellainen on. Aamen. Mutta jos sä sen koiran eteen pudotat pihvin, mehukkaan pihvin siihen, niin se on in a fraction of a second. Kun koira arvioi, kumpi on parempi. Piivi vai luu? Kuuluu kolaris vai kun luu puttoja? No, se pihvi. Aamen. Mä yritän kuvata sitä pihviä, joka on pudotettu taivaasta. Aamen. Ja kuivat luut saa putoa. Eiks niin? Aamen. Joo, me voitamme pahan hyvän runsaudella. Joo, kiitos Herralle. Halleluja. Joo. Niin maailmasta erottautuminen ei ole vaikeeta. Sitten on myöskin, kuinka paljon te yleensä ette te jaksa mua enää kuulla. Ja kellokin oli 9. No on aivan hirveetä, tämä on ensimmäinen. Oltaispa Intiassa. Jos sä en ole kelloa. Okei. No niin, ei me nyt sitten enää puhuta enempää. Mutta mä lyhyesti mainitsen vaan, koska olette raamattutuntevia ihmisiä. Hesekielin kirjan 9. lukussa 6. ensimmäistä jaetta, siellä annetaan käsky. Kiertäkää Jerusalemin läpi. Tehkää taumerkki kaikkien niiden ihmisten otsiin, jotka huokaa valittavat kauhistukset kanssa maassa tehdään. Ne kärsii niistä pahoista syntielämästä, mikä siellä on.
ja vedetään taalmerkki niiden otsaan. Kaikki muut tapetaan paitsi ne. Aamen. Sitten sanotaan Lootista, Pietarin kirjassa sanotaan, että hän kärsimällä kärsi päivittäin niiden sodomalaisten jumalattomien tekojen tähden. Ja näin Herra tietää pelastaa jumaliset ja nappaa heidät pois sieltä. Aamen. Mites on? Inhottaako sinua maailmassa olevat synnit? Kärsit sä siitä, mitä siellä tapahtuu? Joo. Jos sä kärsit siitä, niin se on merkki siitä, että Jumala näkee ja sanoo, kuule, sä et kuulu tähän maailmaan, nyt lähde tempauksessa mun kanssa. Jos se ei sinua yhtään inhota eikä kärsiä, Jumala sanoo, sä oot samaa porukkaa, jää sinne. Jokainen tietää, kuka lähtee tempauksessa. Aatteli. Jokainen tietää. Pyhity Herralle. Aamen. Ootko samaa mieltä, että tämä on raamatullisesti sanottu? Aamen. No aika hyvä. Olis se voinut huutaa myöskin, en ole samaa mieltä. Mä sanoisin, että luen raamattu sitten. Luen raamattu sitten. Joo. Joo. Kiitos Herralle. Joo. Mutta ei tässä sen enempää. Tämän ajan vakavuudessa mä puhun vaan siinä mielessä, että me ei leikitellä synnin kanssa. Nyt on vakava aika ja kannattaa olla Jumalalle erottautunut radikaalisesti. Joo, oikein. Ja minä en ole aivan yhtä radikaali kuin Smith Wigglesworth. Hän oli vain raamattu. Hän sanoi, että meidän talossa on vain raamattu. Hän sanoi, että se on raamattu. Joo. Mutta mua ei yksinkertaisesti kiinnosta mikään muu kuin Jumalan sana. Siinä on jotain ihmeellistä tuossa kirjassa. Ja jotain ihmeellistä, joo. Halleluja, kiitos Herralle. Hänen sanansa elää. Ja tässä on tällaisia lupauksia. Sä voit itse kerätä niitä myöskin. Kerätä myöskin. Tässäkin on yksi sivu tässä lupauskirjassa David Wilkersonin. Tätä mä mietiskelin myöskin silloin, kun Laina sanoi, että hän menee syömään mansikoita mettään, ja pysäytin auton sinne erämaahan metsäalueella, istuin ja luin, mun läsnäoloni on sinun kanssa siellä. Minä annan sinulle, Herra, oi hyvänen aika, kun on hyvä tässä olla Herran kanssa. Laina sinulla siellä mansikoita, jossa on mettässä, minä odotan. Mä oon mitään kieltä, eli vaikka monta tuntia, ja uskosta vanhuskaan saavat elää läsnäolosi tunnossa, ja Herra on sun kanssasi. Ja Herra itse kulkee sun edelläsi valmistaa tietä, hän sun kanssasi. Eikä hän hylkää, ei tuota pettymystä. Ei sun tarvitse koskaan pelätä, eikä koskaan ole hämmentynyt. Hän hämmästyttävää. Mä herkuttelen tällä Herran sanaa. Yhtäkkiä mä näen, kun karhu menee siitä auton edestä. Menee samaa polkua mun vaimoni perä. Vaimoni niin meni sitä polkua pitkin mekkään. No, voi valtava Jumala rauha, kun Herra läsnäolo velvo päälle. Ja sitten mä oon lukenut kirjasta, että Daavid otti karhua turkissa kiinni. Ja sitten kun minä unohdin itteni ja mä ajattelin, että siinä karvattu reit mun vaimoni, jolta mä nopeasti auton ovelleen kiilukkaan lähdin juokseen karhut tehdään. Karhut ei ole kömpelöitä, ne on hyvin nopeita. Ja he juoksi ja se polku mutkitteli ja tuulen suunta oli niin, että ei hän voi aistia, että mä oon sen perässä, ja sitten se oli ehtinyt ottaa etumatkaa niin paljon. Ja me meni sitä pitkin, ja onneksi en saanut kiinni, koska mä olin niin hurjana, että mä olin käynyt sen. Minun vaimani etkyllä nappi. Jälkeenpäin rupesin ajattelemaan, että olisikaan mun usko toiminut oikein. En ole varma yhtä, olisiko käynyt niin hyvin kuin Daavidille. No niin, joka tapauksessa, niin se karhu tuli siihen mansikkapeltoon, Laina sanoi, missä se oli syömässä mansikoita, Laina. Ja Laina, kun ei ollut paikalla silloin, kun arkuutta ja pelkoa jaettiin ihmiselle. Ja tosiaan, että puuttui se. Hän vaan luotti Jumalaa ja sitten villieläimet oli kaikki hänen kavereita. Se vaan laueli kielillä ja ne kuunteli. Eihän se elänyt sitä ollenkaan. Karvaturi tuli siihen hänen vieressä syömään. Ja Laino se on ihan rauhassa. Ja villieläimet on sellaisia, että jos se olisi aistinut pelkoa, se olisi hyökännyt. Jos se olisi aistinut jotain sellaista häirintynyttä henkeä. Mutta kun Laina oli siinä vaan rauhallisesti nautti Jumalan hengestä, niin mä...
Niitä mansikoita. Me opittiin myös, miten karhut syö mansikoita. Karhulla on ne kynnet käpälässä, ne se on kuin poimuri. Ja Laino sanoi, että se tuli siihen, niin vähän matkaa kuitenkin aika lähellä. Ja sitten se nappasi mansikoita näin ja pisti suuhun. Sitten se katsoi Laina ja ruuhkasi ja katsoi taas sen ja katsoi, että pysyykö se sitten. Kyllä se onnellinen ihminen, joka sattuu, ettei ole paikan päällä kuin arkuuttajalta. Minulla taas on semmoinen, en mä tiedä, että tapahtuiko se huumeissa, mutterit putosi päästä. Mulla on nimittäin aika sytytys. Mä tajun vasta pari viikkoa jälkeenpäin vaalittuna. Sitten kun mä rupean ajattelemaan, voi ihme, kuin kauheassa paikassa mä olin, miten ihmeessä se tulee. No niin, kiitos herra. Mutta mitä mä oon sanomassa, että kannattaa elää jatkuvasti Jumalan läheisyydessä. Elää ja sitten kuunnella Jumalan kutsuja. Sen tähden myöskin, että sitten kun tulee kriitin, Jumalahan näkee, oletko samaa mieltä, että Jumala näkee aamulla, kun sä herät, mitä tapahtuu päivän aikana? Eksaktiin näin, okei. Ja jos siellä on vaaratilanteita, jotain, niin Jumala näkee nekin etukäteen, eikö niin? Ja hän haluaa valmistaa meitä siihen myöskin. Ja meillä on tapahtunut hyvin paljon tällaista vaimoni kanssa, että tuolla Jumala herättää joko yöllä, tai sitten alkaa edellisenä päivänä valmistaa siihen tilanteeseen. Ja mä oon käynyt sen uudestaan ja uudestaan. Ja Jumala herättää ja on valmis kohtaa sen tilanteen. Ja vaikeita tilanteita, joissa Jumalan läsnäolo on tiivistynyt niin vahvaksi, että on niin kuin viilipytty. Siis siinä elämä on ihan niin kuin viilipytty, se ei yhtään järkyy siihen tilanteeseen. Sen tähden, koska läsnäolo on tullut niin voimakkaaksi. Ja niin mä oikein tuolla, kuinka monet teistä haluatte oikein, että sä suostut siihen, että kun pyhänkin puhuu, niin sä kuuntelet. Hän puhuu hyvää, hän on hyvä tahto. Joo, sanopas Herralle, Herra, puhu, minä tahdon kuunnella. Minä päätän totella pyhää henkeä. Olla kiltti poika ja kiltti tyttö. Jeesuksen nimessä, aamen. Halleluja. Kiitos Herra. Nyt ohjelman mukaan olen rikkonut kaikki teologiassa opitut säännöt. Stand up, speak up and shut up. Tässähän lukee, voi hyvä, näytä kahvi, tämä on kello 9. Anteeksi. Ristimme. Käy siunaamaan, käy siunaamaan. Käy Jeesus siunaamaan mun kahvini, mun pullani. Käy Jeesus siunaamaan. Aamen. Halleluja. Ja sitten täällä on rukousryhmä tämän jälkeen yksityis sielunhoito myöskin. Kahvitalon jälkeen.